Joo, huomenta kaikille ja tervetuloa Työsuojelurahaston tutkimustutuksi tilaisuuteen. Työsuojelurahastosta meitä on paikan päällä Marja-Leena Jylhä, viestintäpäällikkö. Ja itse olen tutkimusasiantuntija Anne-Marja Kurka. Ja tosiaan tänään meillä on ilo kuulla Työterveyslaitoksella toteutetun rajoja rikkova työhankkeen tuloksista. Ja Työsuojelurahasto on rahoittanut tätä hanketta 150 000 eurolla. Ja kuulemme aiheesta lisää itse tutkimuksen tekijöiltä Minna Janhoselta. Ja sitten Anu Järvensivu ja Heli Heikkilältä. Ja lisäksi Vanhanen yhtiöitä edustaa Atte Stampei. Ja tosiaan tervetuloa teillekin. Ja näiden puheenvuorojen jälkeen sitten teillä on tilaisuus esittää näille heille kaikille kysymyksiä ja tulen itse jakamaan puheenvuoroja sitten niin kuin pyydetyssä järjestyksessä. Ja sitten tosiaan pyydän teitä myöskin sitten esittelemään itsenne ja myöskin kertomaan sen, että kenelle haluatte kysymyksenne osoittaa. Joo, huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa minunkin puolesta tänne rajoja rikkova työ tutkimuksen tutkimustutuksi tapaamiseen. Mä olen tosiaan Minna Janhonen Työterveyslaitokselta ja mä olen toiminut tämän hankkeen projektipäällikkönä vastuututkijana tässä tämän koko tämän projektin ajan. Ja tosiaan tässä tätä meidän projektihenkilöstöä ja meidän yhteistyökumppaneita esiteltiinkin jo tuossa alussa, mutta sen lisäksi meillä on tässä hankkeessa toimineet tutkijoina Minna Toivanen, Kaisa Eskelinen ja Suvi Vesa. He ei valitettavasti päässeet nyt tänään tänne paikalle, mutta ovat olleet mukana tässä hankkeessa koko sen kulun ajan. Ja tuossa nyt ihan aluksi kerron näistä hankkeen lähtökohdista. Sen jälkeen Anu esittelee Akutan keissiä, sitten Atte ja Heli esittelee Vahasen keissiä ja sitten sanon vielä muutaman sanan, yhteenvetävän sanan tuossa lopuksi sitten ennen kuin käydään keskustelemaan tästä aiheesta. Hanke sai tosiaan alkunsa syksyllä 2012, kun saatiin Työsuojelurahaston rahoitus tälle meidän hankkeelle. Ja tässä on tämän hankkeen niin kuin kehittelyn taustalla oli mun oma väitöskirja, joka koski tiimityötä. Ja sitten Toivasen Minna oli aikaisemmin tutkinut yhteisöllisyyttä ja sen muutosta. Ja meillä oli kummallakin vähän niiden meidän aikaisempien tutkimuksen pohjalta semmoinen olo, että tämä ei nyt ihan riitä. Että tiimien tarkastelu on vähän liian suppeeta, kun lähdetään katsomaan, mitä nykypäivän työelämässä työpaikoilla tapahtuu. Ja samoin se niin kuin työyhteisön tarkastelu niin kuin pelkästään sen työpaikan tasolla ei myöskään riitä. Et kun työ muuttuu koko ajan verkostomaisemmaksi, niin me tarvitaan vähän laajempia tarkastelukulmia tähän aiheeseen. Ja siitä lähti sitten idea tästä meidän rajoja rikkova työhankkeesta. Ja tosiaan tuossa kuvassa näkyy vähän niitä erilaisia rajapintojen rikkoutumisia, mitä me ollaan tässä hankkeessa tarkasteltu. Siellä on tätä ulkoistettua toimintaa, jossa esimerkiksi saman katon alla voi toimia useita eri organisaatioita ja sillä tavalla vaikka ihmiset tekee töitä saman katon alla, niin kuitenkin edustetaan periaatteessa virallisesti eri organisaatioita. Sitten on erilaisia organisaation sisäisiä projekteja. Niillä on omat projektijohtajansa, sitten, joka tekee taas tällä yhteistyötä esimiesten kanssa. Sitten on keikkatyötä. Sitä oli tuolla meidän sairaalakeississä. Tuli näitä keikkalääkäreitä sinne tekemään ihan satunnaisesti niitä työvuoroja. Sitten on kaikkea erilaista verkostoyhteistyötä, esimerkiksi asiakkaiden kanssa tehtävää työtä. Tai sitten tuolla sairaalamaailmassa eri sairaanhoitopiirien välistä työtä ja eri kuntien välistä työtä. Ja nämä kaikki on hyvin yleisiä ja edelleenkin yleistyviä ilmiöitä. Projektityöhän on valtavasti kasvussa koko ajan ja me haluttiin sitten vähän omalta osaltamme selvittää sitä, että millä tavalla sitä verkostomaista työtä ja niitä projekteja saadaan sujuvoitettua. Meidän hankkeen näkökulmat tosiaan perustuu ensinnäkin näihin lohkoutuviin työyhteisöihin, niiden työyhteisöjen muutokseen siinä, kun ei tehdä oikeastaan virallisesti sitä työtä ollenkaan sen oman porukan kesken, vaan nämä projektit niin kuin menee siellä läpi organisaatioiden ja ylittää sitten ne organisaatioiden rajat näissä verkostoissa. Ja me lähdettiin tosiaan näitä esimiestyön ja johtamisen kysymyksiä toisaalta selvittämään ja toisaalta tätä yhteisöllisyyttä. Ja tavoitteena oli löytää näitä parempia toimintaedellytyksiä näissä uusissa verkostomaisissa työrakenteissa.
tutkimuskysymykseksi puettuna meidän ajatukset oli tämmöisiä. Ensinnäkin, että millaisia haasteita tämä rajojen rikkoutuminen aiheuttaa työpaikkatasolla siihen työn organisointiin ja työn sujuvuuden kysymyksiin. Sitten, miten se heijastuu työntekijöiden hyvinvointiin, minkälaisia hyvinvointikysymyksiä siellä nousee silloin esille. Sitten nämä työyhteisön muutokset, miltä se työyhteisö näyttää, kun nämä rajat rikkoutuu. Ja sitten nämä haasteet johtamiselle ja esimiestyölle. Mitä tapahtuu, miten johtamista pitäisi kehittää, että pystytään paremmin toimimaan projekteissa ja verkostoissa. Ja kun meillä tämä hankkeen tiedonkeruu edistyi, niin meillä alkoi kummassakin näissä, meillä oli kaksi keissiä. Kummassakin keisissä alkoi niin kuin hahmottua ne omat semmoiset päälinjat, joihin me sitten lähdettiin syventämään enemmän. Ja näistä nyt sitten tulee meille ensinnäkin Anu tulee kertomaan tästä, miten työ hahmottuu kohtaamisten ketjujen kautta. Ja sitten Atte ja Heli tulee kertomaan projektihallinnasta ja sujuvasta projektityöstä verkostomaisessa toimintaympäristössä. Joo. Eli tällainen ison sairaalan, yliopistosairaalan yhteispäivystysyksikkö, ensiapuyksikkö, oli tosiaan meillä toisena tutkimuskohteena. Ja ensin kun lähdettiin tekemään siellä sitä tutkimusta, niin ehkä meidän lähtökohta oli vielä hitusen verran, että vaikka oltiin kyllä havaittu, että työelämä on muuttunut ja muuttumassa aika rajusti, niin vähän sellainen, että kokeiltiin vielä niillä vanhoilla käsitteistöillä ja koitettiin saada sitä työn organisointia ja organisaatiorakennetta ja työprosesseja sillä lailla niin kuin näppärästi haltuun, niin kuin ollaan vuosikausia totuttu tekemään. Mutta kun sitä aineistoa kävi läpi, niin oli pakko tunnustaa, että tämä ei nyt kyllä, tämä lähestymistapa ei kerta kaikkiaan pelitä. Ja sitten pengottiin enemmän ja enemmän, niin mun mielestäni tämä yksi haastattelusitaatti, jonka olen nostanut tuohon dialle, niin se kuvaa aika hyvin sitä kokonaisuutta, että mikä siellä tuli vastaan. Et yleensä me saadaan aina poikkeuslupa poiketa kaikesta. Eli kyllä siellä oli niin kuin lupia piti kysyä ja paljon sääntelyä, standardia, protokollia, kaikkea tällaista. Mutta sitten oli myöskin niitä jatkuvia poikkeustilanteita, että kaikki oli vähän niin kuin kuitenkin poikkeusta ja sitten tarvittiin se poikkeuslupa ja kyllä se sitten myöskin saatiin. Ja tämä on niin kuin semmoinen jotenkin minusta kantava sitaatti ollut tässä ensiapukeississä. Se päivystystyö organisoitu todellakin hyvin monimutkaisesti. He kertoivat, että he ovat yrittäneet kuvata, tehdä tällaisia tavanomaisia työprosessimalleja ja kaavioita, mutta kertoivat myöskin, että aika huonosti se on onnistunut. Me yritettiin piirtää organisaatiokaavioita ja kuvia ja sitten kiikutettiin aina eri jäsenille siellä näytille, että tämmöinen tuli nyt näiden haastattelujen perusteella, että onko ihan oikeasti joku heiltä väittänyt, että se organisaatio on tollainen. No me taas rustattiin eteenpäin ja vietiin uusi versio. Ja kunnes sitten huomattiin, että tämä ei tästä miksikään muutu tämä homma, että nyt meillä on niin kuin väärä lähestymistapa tähän. Ja sitten kesti aikansa, että löydettiin semmoisia teorioita, millä me pystyttiin operoimaan näiden organisaatioiden kanssa. Itse mä ihastuin tuohon kaaosteoriaan. Sitä ei ole hirveän paljon maailmalla käytetty, eikä nyt varsinkaan Suomessa organisaatio- ja johtamistutkimuksessa. Mutta se antaa muun muassa, myös jotkut muut teoriat tähän taipuu kyllä, että sen mahdollisuuden, että sanotaan, että se työorganisaatio näyttää erilaiselta eri näkökulmista. Että ei ole olemassa semmoista objektiivista tarkkailija-asemaa, mistä voisi sanoa, että miten ne työprosessit menee tai organisaatio, minkälainen se on. Tämä nyt on vain nämä kylmät tosiasiat, mitkä tulee vastaan. On myönnettävä se moninaisuus ja monien positioiden mahdollisuus. Ja myöskin tämä työprosessikuvausten rakentaminen on vähän vaikeaa, koska esimerkiksi siellä ensiavussa, että jos siellä se potilastapaus hiukan poikkesi sitä toisesta potilastapauksesta edes vähän, niin sitten prosessista muodostukin erilainen. Tai jos siinä matkalla tuli esiin joku yllättävä havainto, niin taas tuli erilainen keissi. Tai jos siellä koko alueella sattuikin joku isompi onnettomuus, niin kaikki työprosessit laitettiinkin enemmän tai vähemmän uusiksi. Työntekijät kertoi, että se työ on ongelmanratkaisua. Sama juttu näissä työyhteisöissä sitten kuin näissä työprosesseissa. Ei nekään mennyt sitten sillä lailla, kun olisi pitänyt. Oletusten mukaisesti, että on joku työyhteisö, joka tiivistyy vuosien varrella ja opitaan tuntemaan toiset paremmin ja työ sujuu aina vain sujuvammin. Ei sinne päinkään. Siellä ei ollut pysyviä työryhmiä ollenkaan, eikä näitä hoitoryhmäsijoituksia hoitajilla esimerkiksi, mistä sitten seurasi se, että aika harvoin peräkkäisinä päivinä oli sama porukka koolla. Sitten nämä rinkilääkärit teki siihen vielä ihan oman dynamiikkansa,
eli siellähän päivystävät lääkärit, siellä oli pieni määrä näitä ensiavun omia palkkalistoilla olevia päivystäviä lääkäreitä, joista aina yksi oli paikalla. Mutta sitten se suuri massa oli sellaista, että ne kiersi siinä ringissä, niillä oli oikea duuninsa jossain muualla ja ne teki ikään kuin sivuduunina sitten tätä päivystystä. Ja siitä jo tuli sitten se tilanne, että tosiaan ne työryhmät oli hyvin vaihtelevia. Mutta eikä siinä vielä kaikki sitten tietenkään, vaan sitten työskenneltiin myös päivittäin yhdessä erilaisten organisaatioiden edustajien kanssa. Eri työnantajien, palveluksessa olevien työntekijöiden kanssa ja sitten siellä sairaalan muista yksiköistä tulevien työntekijöiden kanssa. Silloin myöskin johtajuudet, esimiessuhteet meni hyvin paljon ristiin rastiin ja oli sellaista epävirallista johtajuutta. Et ne johtamislinjatkin oli hyvin vaikeita hahmottaa, vaikka toki aina löytyi kaikille se virallinen esimies, mutta se käytännön johtamistyö menikin sitten usein vähän toisin. Eli se ihmisen työyhteisö olikin vaikeaa määritellä yksiselitteisesti, ja huomasihan sen siinä, kun heiltä kysyikin, niin kyllä he jotain siihen aina vastasivat, mutta sitten he alkoivat selittää, että mutta toisaalta myöskin, ja jos otetaan se meidän kahvihuone, niin siellä on nämä ja nuo, ja et sitä yksiselitteistä vastausta ei tullut. Okei. No. Työyhteisöt, työprosessit, työn organisoituminen. Se muistuttaa tänä päivänä aika monessakin paikassa. Ei tämä ensiapu todellakaan ole ainoa paikka. Enemmän tuota alempaa kuvaa kuin tuota ylempää. Tämä alempi on napattu jälleen sieltä kaaosteoriasta, kun mä siihen nyt niin ihastunut olen. Ja toi ylempi on se, millä vielä yritetään aika paljon operoida. Ja kyllä sillä nyt jotain käyttöarvoa on, totta kai. Tuo alempi on usein se tosiasiallinen tilanne. Kuten tuossa äsken porukalla vähän puhuttiinkin ennen kuin tämä tilaisuus alkoi, että vähän on vaikeaa tietysti mennä asiakasta vakuuttaa, että meillä nämä projektit ja tämä ensiapu hoidetaan niin kuin tämän kaltaiselta työn organisaatiolla, mikä tämä alempi kuva näyttää. Että se voi olla, että siinä vakuuttavuus hiukan kärsii, mutta todellisuudessa se työorganisointi on aika lailla sen kaltaista kuitenkin. Eli ollaan tilanteessa, että olennaiseksi kysymykseksi muodostuukin se, että millaista se sujuva työ siellä kaaoksen keskellä on. Ja nyt kannattaa sitten muistaa se, mikä kaaosteoriassakin on nerokkaasti tuotu esiin, että kaaos ei suinkaan ole järjestyksen vastakohta, vaan se on sellainen järjestys, joka on liian monimutkainen kuvata yksinkertaisesti tai kuvata ennalta. Sen pystyy kuvaamaan vasta jälkikäteen. Ne logiikat löytyy silloin, että miksi se prosessi meni näin tai miksi se työ organisoitui noin. Mutta etukäteen sitä on hirveän vaikea sanoa. No tässä meidän ensiapukeississä me otettiin sitten työprosessien kuvaamisen yksiköiksi nämä tällaiset akuuttikohtaamiset, jossa työtä tekevät potilaat, heidän omaisensa kohtas sillä lailla akuutisti, hyvin intensiivisesti, nopeasti, lyhytkestoisesti. Ja silloin nämä työprosessit kulki näistä akuuttikohtaamisista aina johonkin toiseen akuuttikohtaamiseen. Ja sitä kautta tuli sitten ne prosessit lopulta. Eli ne oli tällaisia kohtaamisten ketjuja, jotka pystyi kyllä sitten kuvaamaan tosiaan jälkikäteen aina, kun ne oli muodostuneet. Mutta ennakoituvuus oli vaikeaa. No silloin, kun se työ organisoituu tällä tavalla, niin keskeiseksi nousee ainakin se, että mitkä tekijät sitoo näitä erilaisista taustoista tulevien ihmisten kohtaamisia sitten niiksi sujuviksi ketjuiksi. Yksi puoli asiaa on nämä kokonaistoimintaa ohjaavat tavoitteet ja niiden ilmentymät. Hyvin paljonhan ensiavussa oli näitä julkilausuttuja ohjeistuksia, standardeja, protokollia, mittareita, mutta sitten toinen vähintään yhtä tärkeä työtä ohjaava seikka oli nämä piiloisemmat työn ja ammatin hyveet, erilaiset arvot ja ideaalit, ammatillisuus, ammattilaisuus, sitten se akuutti hoitotyön kulttuuri. He puhuivat myöskin tällaisesta akuutti hoitotyöntekijän persoonallisuudesta tai identiteetistä, joka määritti sitä, että miten niin kuin se raja muodostui siihen taas, että ketkä oltiin niin kuin me siellä työyhteisössä ja ketkä oli sitten niitä vähän niin kuin muita, joihin ei osattu luottaa ihan niin paljon, koska tiedettiin, että ne ei toimi aivan niillä samoilla kulttuurisilla pelisäännöillä kuin sitten mitä ne akuutti hoitotyöntekijät toimii. Eli sitä kautta muodostuu sitten myöskin rajoja. Kohtaamisia linkitti myöskin tietojärjestelmät, jotka kuten nyt tiedetään, niissä on aina vähän sitä ongelmaa, että ne ei aina niin kuin linkitä, vaan ne saattaa myös katkoa. Ja totta kai myöskin luo niitä rajoja, että osa on siellä tietojärjestelmän piirissä ja osa ei. Sitten oli näitä tällaisia solmutyöntekijöitä, ja me kutsuttiin niitä tässä hankkeessa nyt sillä nimellä,
aika me mietittiin, että mikä käsite tähän otettaisiin. Esimerkiksi tämmöinen triagehoitaja on tällainen solmutyöntekijä, ja niitä löytyy paljon muitakin sieltä työyhteisöstä, että joilla oli sellainen vähän erilainen rooli. Eli he hallitsivat tämmöisiä laajoja kokonaisuuksia, ketjuja. He olivat jonkinlaisia avainhenkilöitä, jotka nyt vain syystä tai toisesta tai tehtävän kuvansa kautta sattuu tuntemaan sitä kokonaisuutta enemmän kuin muut. Ne oli niin kuin kartalla. Kartalla ja omalta osaltaan loi sitä järjestystä moninaisuuteen. Nämä triagehoitajathan on niitä, joka niin kuin tavataan ensimmäisenä, kun mennään ensiapuun. Ja hän luokittelee sitten, että meneekö erikoislääkärille vai yleislääkärille tai mitä tälle potilaalle nyt tehdään. Mutta he toimii myöskin usein sellaisessa jonkinlaisessa esimiesroolissa, vaikkei sitä esimiesvaltaa niin kuin muodollisesti olisikaan. Et heillä on erilaisia valtuuksia siinä kokonaisuudessa. No, mitä uutta siitä tutkimuksesta yhteispäivystyksessä nyt opittiin? Ainakin mulle tuli sellainen olo, että mä opin siitä aika paljon. Ja kyllä meidän niin kuin koko projektitiimi siitä oppii, ja samalla tästä toisesta keissistä huomattiin ne yhteneväisyydet myöskin, mikä oli vähän yllättävää ehkä, kun ajatellaan, että toinen on insinööritoimisto ja toinen on iso sairaala ja sen ensiapuyksikkö, että miten siellä voikin näkyä ne samat ilmiöt. Mutta ne on varmaankin niitä nykytyöelämän uusia ilmiöitä ja näkyy sitten vähän kaikkialla. Eli ne perinteiset organisaatio- ja johtamisopit, työprosessimallit, organisaatiokaaviot, ne toimii huonosti. Koska ne korostaa ennakoitavuutta, suunniteltavuutta, hallittavuutta, toistuvuutta, pysyvyyttä. Tällaisia asioita, mitkä on tullut aika harvinaisiksi nykytyöelämässä. Ne olettaa, että työyhteisöt on selkeärajaisia ja pysyviä. Ja työnteon paikat samoin. Ja uskoo näihin selkeisiin, yksiselitteisiin johtamislinjoihin usein. Ja olettaa sellaisen objektiivisen tarkkailijan aseman suhteessa siihen organisaatio- ja työprosesseihin. No ei onnistu. Kyllä sen on huomannut muutkin kuin me, ettei me nyt ainoita maailmassa olla, joka ollaan tämä hoksattu. Onneksi. Sekin on ihan hyvä toisaalta. Eli kompleksisuusteorioita käytetään nykyään organisaatiotutkimuksessa ja johtamistutkimuksessa jonkun verran. Niitä näkee tutkijoiden kirjoituksissa ja myöskin konsultit soveltaa niitä jo työpaikoilla jonkun verran, mutta aika vähän. Ja tätä kaaosteoriaa mä en ole nähnyt juuri kenelläkään. Mä oon kauhealla innolla nyt kehittänyt sitä itse kaikkia malleja ja valmennuksia ja ties mitä hienoa kohta tulee vielä, kun vähän aikaa pyörittelee niitä häkkyröitänsä. Joo. Eli todella sitten se käytännön kysymys, että miten sitten sujuvoittaa sitä työtä edelleen, kun se on siellä kaoottisessa häkkyrässä tapahtuvaa. Ensimmäinen on tietysti tämä tosiasioiden tunnustaminen, ettei yritä työntää sitä käärmettä pyssyyn enää. Kun ne vanhat opit ei toimi verkostomaisessa työssä, niin ne ei sitten vaan toimi. Et sitten luovasti uutta. Ennakoinnin ja hallinnan mahdollisuudet on todellakin rajalliset. Vaikka me niin mielellämme haluttaisiin hallita kaikkea, mitä tässä ympärillä tapahtuu. No esimerkiksi nyt sitten tässä ensiavun tapauksessa. Näihin edellä mainitsemiini ohjaaviin tekijöihin ja ketjuja linkittäviin tekijöihin kiinnittämällä huomioon, tukemalla, vahvistamalla niitä, on mahdollisuutta tuoda sitä lisää, sitä järjestystä ja jonkinlaista hallinnan tunnetta. Voisi kuvata työprosesseja entistä enemmän kohtaamisten ketjuina varmasti. Ja sitten tämä kulttuurinen, ammatillisten ja työn hyveiden tutkiminen, tunnistaminen, vahvistaminen, niiden käyttäminen hyväksi organisaation johtamisessa, niin se on varmasti yksi asia. Tietojärjestelmien kehittäminen tietenkin. Ja sitten myöskin tämä solmutyöntekijöiden tunnistaminen ja niiden roolien tietoinen rakentaminen sen organisaatioon. Tällaisia sieltä löytyy. Ja nyt sitten Atte ja Heli voi tulla kertomaan, mitä löytyy sieltä insinööritoimistosta. No niin, kiitoksia. Tosiaan Vahanen Oy:stä olen, ja Vahasellahan me olemme siis insinööritoimisto, ja me tehdään kaiken näköistä rakennusalan konsultointia, paitsi sitä itse rakentamista siellä ei tehdä, mutta itse toimin korjaustyöpuolella ja tämmöistä korjaustyön valvontaa ja suunnittelua ja konsultointia, rakennuttamista ja sen semmoista. Ja me oltiin tosiaan tässä koekanineja tai mitä pilotteja me nyt sitten oltiinkin tässä tutkimuksessa. Ja itse olin siinä koeprojektissa, tämmöinen putkiremonttiprojekti, joka toimi siinä projektin johtajana. Ja
hämmästyn aika monessa asiassa. Tavallaan ihan itsestään selviäkin asioita, mitä tässä matkan varrella tuli vastaan, mutta ei ole aikaisemmin tullut niitä ajateltua ehkä niin perusteellisesti kuin nyt. Mutta se, miksi me lähdettiin tähän kaiken kaikkiaan Vahasella mukaan, niin se johtuu nimenomaan siitä, että nämä on aika monimutkaisia nämä projektit. Siellä on noita tahoja aika paljon. Esimerkiksi tässä projektissa, missä me nyt oltiin, tai mikä tässä oli mukana, niin itse toimin tosiaan projektinjohtajana ja sitten meillä oli siellä meidän omasta yrityksestä, oli suunnittelijoita, oli projektiinsinööriä mun lisäkseni, oli pääsuunnittelija, tiedottaja, valvoja ja niin poispäin. Eli aika paljon näitä rajapintoja tässä ihan oman yrityksen sisällä. Sen lisäksi tässä oli ihan niin kuin tässä omassa organisaatiossa oli myöskin konserniin kuuluvia muita yrityksiä. Muutamat valvojat oli muualta ja jos nyt muistan oikein, niin osa piirustuksista piirrettiin meidän Romanian toimistossa ja niin poispäin. Tässä oli niin kuin monia eri tahoja ja yksiköitä ihan meidän oman organisaationkin sisällä. No sen lisäksi, kun siihen otetaan kaikki muut tahot mukaan, niin siellä oli asiakkaat, eli asukkaat taloyhtiössä, isännöitsijät, urakoitsijat, aliurakoitsijoita, sitten viranomaiset vielä ottaa siihen mukaan, niin tässä on nyt ainakin merkittävimmät tahot on tässä nyt listattuna tässä. Varmaan on sellaisia, mitä ei ole tähän edes listattukaan, mutta kaiken kaikkiaan niin voisin äkkiä laskea, että kuitenkin useita satoja henkilöitä ja useita kymmeniä eri organisaatioita, jotka tällaiseen projektiin tavalla tai toisella linkittyy. Niin tämä on niin kuin sitä meidän työtä ja oikeastaan, jotta toi projektijohtaja voisi tuossa toimia, niin pitäisi olla aikamoiset superhessun ominaisuudet ainakin. Ei ehkä fyysisesti, mutta jollain lailla tämmöisen organisaation hallintaa. Ja tietty me omasta mielestä me ollaankin jonkinlaisia superhessuja, mutta toivottavasti asiakkaidenkin mielestä. Ehkä ei kuitenkaan riittävästi, koska kyllä me tässä lähdettiin mukaan nimenomaan sen takia, että todettiin, että kaikki mahdollinen apu näiden tällaisten projektien hallintaan on niin kuin oikein tervetullutta. Ja sitten sen takia osallistuttiin tämmöiseen tutkimukseen, jossa nyt päästiin ainakin perehtymään näihin rajapintoihin entistä enemmän. No mitä tässä nyt sitten tämän hankkeen aikana tehtiin ihan konkreettisesti, niin ensinnäkin meillä oli tähän, saatiin onneksi ihan ylimmän, koko konsernin ylimmän johdon tuki ja sitoutuminen, että ihan johtoryhmätasoa myöden, niin käytiin näitä asioita läpi ja siellä näihin erilaisiin tilaisuuksiin osallistui ihan konserninjohtajaa myöden ihmisiä. Mutta kaiken näköisiä haastatteluja nämä tutkijat siellä, että siellä oli Minna ja Heli oli ihan tämän tästä, pyöri siellä meillä konttorilla. Varmaan viikoittain voisi sanoa, että todella usein ja itsekin olin ties kuinka monessa erilaisessa haastattelussa pelkästään minä itse tai sitten jonkun kollegan kanssa tai sitten isommassa ryhmässä käytiin läpi samoja asioita juurta jaksain, mikä on hyvin mielenkiintoista oikeasti niin kuin lähteä analysoimaan sitä omaa työtä, että miten täällä nyt tätä hommaa tehdään. Sitten oli ihan isompia henkilöstökyselyä tehtiin kokonaisille yksiköille, koko yritykselle ei taidettu tehdä, mutta kuitenkin isommille kokonaisuuksille. Ja sitten myöskin nämä Minnat ja Helit kävivät sitten keskustelemassa meidän asiakkaiden kanssa näissä projekteissa ja muidenkin sidosryhmien kanssa, mitä noita värillisiä palleroita tuossa äskeisessä oli, niin useampien erilaisten ihmisten kanssa. Sitten meillä oli työpajo, jossa isommalla porukalla mietittiin näitä asioita. Niistä Heli hetken kuluttua kertoo lisää ja olin näkevinä niin, että siellä sitten Minnat istuskeli jossain tämmöisessä asukastilaisuuksissa, kun itse olin tämmöisen putkiremontin asukasiltaa pitämässä, niin myös tällaisiin sitten osallistuttiin tuolta tutkijoidenkin toimesta ja tarkoittaa vaan sitä, että aika kattavan kuvan varmaan tästä meidän toiminnasta. Kattava kuva tuli tähänkin tutkimukseen näkyviin sitten. Mutta Heli jatkaa tästä ja mä jatkan sitten kohta sen jälkeen. Kiitos. Joo, mä kerron tosiaan muutamalla sanalla vähän tarkemmin siitä, että mitä me tehtiin työpajoissa. Meillä oli kaksi tällaista projektinhallinnan kehittämisen työpajaa ja niihin osallistui tosiaan aika laajasti. Sieltä teillä oli johtoryhmää mukana ja sitten oli tässä kyseisessä projektissa putkiremotissa mukana ollutta työryhmää myöskin. Ja vaikka nyt puhuttiin sitten projektinhallinnan kehittämisen työpajoista, niin me nyt ihan suoraan ei itse asiassa säännätty siihen itse projektiin. Meillä oli tullut tietysti paljon tietoa näiden kaikkien, mitä tuossa Atte kertoi, niin pohjalta, että minkälaista se arki siellä on, miltä se projektityö näyttää, mitkä kysymykset siellä mietityttää. Ja
siellä oli muun muassa ihan näitä tällaisia, mitkä varmaan aika monessa työpaikassa on tosi tuttu, että no, miten nyt se tiedon kulku, että aina on jotain, mistä projektipäällikkö ei sitten tiedäkään tai ei kulje ajoissa. Ja toisaalta, että miten tämä motivaatio ja sitoutuminen, että kun meidän suunnittelijat on tosi monissa, on tällainen multiprojektimaailma, että useimmat on monessa projektissa yhtä aikaa töissä ja aina joku vähän sitten kärsii ja näyttäytyy semmoisena, että porukka ei ihan ole aina 100-prosenttisesti mukana siinä, mitä tekee. Ja toisaalta ihan se, että hei, että kun ei vaan suunnitelmat, ei sit pidäkään, että se projekti ei mene niin kauniisti tuommoisena janana kuin toivoisi. Ja me ei sitten kuitenkaan lähdetty ratkaisemaan näitä kysymyksiä, ikään kuin näitä ilmiöongelmia, mitkä kaikki tunnisti ja jollain lailla oli siellä kohdanneet, vaan lähdettiin vähän katsoa sitä, että miltä koko organisaatio ja konsernin toiminta näyttää. Onko siellä tapahtunut jotain sellaisia muutoksia, mitkä jotenkin avaisi vielä paremmin sitä, että miten ne projektit tänä päivänä on. Ja katsottiin sitä eri toiminnan tasojen näkökulmasta. Ihan siitä, että miten se projekti näyttäytyy työntekijöiden näkökulmasta, esimiesten, toisaalta se organisaation oma tilanne, mitä se on, minkälainen organisaatio oikeastaan on kyseessä. Ja toisaalta, mitä me tiedetään tämän toimialan kehityksestä, mitä siellä on tapahtunut ja tapahtumassa. Ja ideana oli näissä työpajoissa niin nimenomaan peilatakin näitä tasoja toisiinsa. Koska se ajatus on, että projekti on vähän semmoinen siitä vähän ilkikurinen sana, että se varmaan meille kaikille laukaisee jonkun sellaisen tietyn mielikuvan siitä, että okei, minkälaisesta työstä on kyse ja mitä se tarkoittaa, kun on projekti. Ja se on niin itsestäänselvyys, että me harvoin kyseenalaistetaan sitä, että no itse asiassa millaisena se meillä realistuu, mitä se meidän projektityö on. Ja me keskusteltiinkin muun muassa tämmöisistä kysymyksistä, kuin, että miten asiakkaiden tarpeet ja odotukset on muuttuneet viimeisen 50 vuoden aikana, 5-10 vuoden aikana. Mitä teknologian kehitys, mitä siellä on tullut, miten se vaikuttaa siihen, miten asiakkaat myöskin pääsee eri lailla kaikenlaisiin juttuihin mukaan. Miten organisaatio on muuttunut, paitsi kasvanut, just että on tullut tämmöinen iso konserni. Ja ylipäänsä mitä strateginen painopiste, mihin se on niin kuin suunnattu, millaisia ratkaisuja siellä on tehty, miten se vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Ja sitten ihan se, että miten se arki sujuu eri ryhmien näkökulmasta. Ja tosiaan pidettiin tärkeänä sitä, että tarkastellaan ikään kuin tätä toiminnan kokonaisuutta, että ei lähdetä ihan yksinomaan katsomaan vaan sitä projektitasoa, mitä siinä tapahtuu. Ja kun me oltiin näistä muutoksista keskusteltua, löydettiin sieltä näitä, että myöskin, että mitä se asiakasryhmän muutos oli ollut, mihin oli haluttu lähteä tähtäämään, minkä tyyppiseen asiakaskuntaan, minkä tyyppisiin projekteihin, niin lähdettiin sitten seuraavaksi vielä avaamaan sitä projektien logiikkaa tämmöisen toimintakonseptikäsitteen avulla. Yksinkertaisesti siis katsomaan sitä, että mikä on se toimintaperiaate, jota tässä organisaatiossa noudatetaan, mikä on se logiikka siellä työn taustalla. Mitä oikeastaan, minkälaista palvelua ollaan tuottamassa, minkälaisiin asiakastarpeisiin, kenelle asiakkaalle ja miten se on organisoitu. Ja hakee myöskin sitä, että onko siinä jotain sellaista, että ne meidän totutut organisoinnin ja työnhallinnan tavat ei itse asiassa nyt pelaakaan, jos siellä on joku muutos käynnissä tai tapahtunut. Ja siinä on nyt kaksi tällaista tosi karkeata ikään kuin vaihtoehtoa otettu, että mitä ne projektit voi olla. Et ehkä tuo vasemman puolen on sellainen aika tyypillinen, miten me äkkiä mielletään, mikä se projekti on. Niin kuin tuossa Anukin sanoi, että ne on näitä, että se yhtenäinen, pysyvä, valmis ja selkeä kokonaisuus, joka on voitu ennalta suunnitella ikään kuin eteneväksi, niin kuin on toivottu. Ja se, miten pyritään ehkäisemään niitä erilaisia työn häiriötilanteita, sitä työn epäsujuvuutta, niin sitä pyritään just sillä hallinnoimaan sillä etukäteissuunnittelulla ja toisaalta poistamalla erilaista variaatiota, standardoimalla erilaisia toimintatapoja. Ja monesti, että se on hyvin hierarkkista se toiminta. Toisaalta kuitenkin, jos katsotaan, mitä maailmalla tapahtuu ja mitä esimerkiksi paljon IT-puolella, ohjelmiston kehittämispuolella, millaisia ne projektit on, niin projekti on yhä useammin monimuotoinen ja muuttuva, kehittyvä ja sellainen, jonka suunnittelu etukäteen ei oikeastaan ole mahdollista, vaan sitä suunnittelua pitää tehdä sen projektin aikana ja se on oikeastaan kaikkien vastuulla. Se ei olekaan enää projektipäällikkö yksin, joka sitä pystyy hallitsemaan. Ja sitä ongelman ratkaisua pitääkin tehdä siinä solmukohdissa sen työryhmän kesken. Ja tosiaan se verkostomaisuus leimaa sitä. Ja niinpä nämä tuleekin oikeastaan kahdesta tämmöisestä historiallisestikin vähän eri aikoina kehittyneestä toiminnan periaatteesta. Massatuotanto on ollut se pitkään, mikä meillä on ollut eri tuotannon ja toiminnan alueella vallalla. Ja sen perinne näkyy ehkä aika vahvana yhä siinä, että minä me se projekti mielletään. Ja tämä toinen B-tyyppiksi nimetty tässä, niin kuvaa ehkä enemmän sitä verkostomaisen toimintaympäristön projektityötä ja sitä yhteiskehittelytuotantoa, mitä siellä tehdään, missä asiakaskin on jo vähän eri lailla mukana. Ja
tosiaan idea ollut siinä, että nämä olisivat jotenkin arvottavia tai ikään kuin toinen toistaan parempia, vaan se, että pitäisi hahmottaa, että missä meidän porukka on menossa, missä meidän työ on menossa, mitä meidän näistä kannattaisi oppia ottaa käyttöön. Ja mitä siellä sitten oivallettiin siellä työpajassa, niin ei ehkä kauhean yllättävää, kun vielä puhe on tämmöisestä niin kuin kuitenkin insinööritoimistosta vahvasti rakennuspuolen kanssa ollaan tekemisissä, että toi massatuotannon pitkä osaaminen ja kokemus oli siellä hirveän vahvana. Se oli niin kuin hyvin hallussa ja tunnistettiin myöskin, että se sen tyyppinen projektitoiminta edelleen on sitä, mitä tehdään, mitä tarvitaan, mistä tulee hyvin pitkälti myöskin sit se tuotto. Mutta tämän keskustelun avulla myös tunnistettiin se, että itse asiassa, kun se työympäristö on mennyt yhä verkostomaisemmaksi kuitenkin, ja että siellä myös on se huomattavissa tällaista yhteiskehittelytyyppistä toimintaa ja semmoista, mikä vaatii sellaista nopeata projektin aikaista reagointia. Ja etenkin se, että se myös vähän vaihteli, että joillain tietyillä liiketoiminta-alueilla nähtiin, että etenkin tämän tyyppinen, tämä yhteiskehittelytyyppinen, niin on se, mitä jo tehdään jonkun verran ja mikä etenkin jatkossa tulee olemaan semmoinen, mitä pitäisi vahvistaa ja tulee olemaan se kilpailuetu tulevaisuudessa. Ja se keskeinen ehkä semmoinen oppi ja oivallus tästä olikin se, että hei, että on yritetty ehkä hallita nyt sitä B-tyyppistä yhteiskehittelyä, verkostomaisen työn mallia tai sitä toimintaa, niin näillä massatuotannosta tulevan työn logiikoilla, sillä etukäteissuunnittelulla ja muulla, ja se ei enää toimikaan. Se keskeinen ero ehkä näin työn organisoinnin ja hallinnan kannalta näillä kahdella on just se, että se verkostomainen yhteiskehittelytuotantoon perustuva projektityö, niin se ei enää todella olekaan sitä etukäteen suunniteltua yhden projektipäällikön ikään kuin hallinnoimaa, vaan siinä tarvitaan sitä koko projektiryhmää ja sitä sen mahdollistamista, että pystytään kesken sen projektin yhdessä ratkaisemaan niitä erilaisia ongelmakohtia. Ja mä vilautan vielä tässä yhden tämmöisen konkreettisen esimerkin, mitä siellä sitten kehiteltiin tämmöisiksi ehkä tämmöisiksi helposti käyttöön otettaviksi niin kuin tsekkauslistoiksi ja työkaluiksi tämmöisen projektityön kehittämisen alkuun potkaisemiseksi, niin siinä on tuommoiset kaksi listaa. Tuo oikean puolen oikeastaan kuvaa sitä projektin tasoa. Ja on enemmän tämmöinen, voisiko sanoa, että voi tehdä tämmöisen tarkistuslistan, että no miten ne projektit meillä sujuu. Mä en ala niitä lukea läpi, te myöhemmin saatte jakoon tuolla materiaalia, missä itse asiassa nämä molemmat löytyy ja myöskin löytyy tämän hankkeen verkkosivuilta. Niin ihan näitä, että mitkä itse asiassa ne meidän toiminnan niin kuin ilmipulmat, toimiiko asiat, onko hyvin suunniteltu ja näin. Jos siellä löytyy niitä kohtia, mitkä alkaa herättää vähän niin kuin kysymystä, että no ehkä ei, tässä olisi ehkä jotain petrattavaa, niin sitten tämä vasemmanpuoleinen pyrkii auttamaan vähän sen pohdintaa just, että no minkälainen se meidän projektimaailma ylipäänsä on, minkälaisessa organisaatiossa me toimitaan, mikä on se meidän toimintakonsepti ikään kuin, lähtee purkamaan vähän sitä muutosta, mikä siellä taustalla on, onko meidän asiakastarpeet muuttunut, minkä tyyppiseen projektimaailmaan pitäisi edes pyrkiä, eli tuomaan vastauksia siihen. Ja se vitsi siinä projektitoiminnan kehittämisessä on, että nämä kumpikaan ei yksin ole semmoisia autuaksi tekeviä, vaan siinä toiminnan kehittämisessä pitää ottaa huomioon nämä eri tasot ja katsoa sitä niiden niin kuin vuoropuhelua ikään kuin keskenään, etsii niitä vastauksia sitä kautta. Mutta Atte, mä annan nyt, päästään sut jatkamaan. Kiitos. Sitten muutama sana siitä, että miten me nyt sitten hyödynnettiin näitä projektin tuloksia. Oikeastaan me kyllä hyödynnettiin niitä ihan koko sen projektin varrella, että ei me odotettu, että koska tämä valmistuu, vaan kyllä sieltä koko ajan niitä juttuja nousi sieltä matkan varrelta esiin ja niitä ruvettiin hyödyntämään. Mutta ehkä ainakin itselle semmoiset oleellisimmat oivallukset, mitä tuossa tuli, niin oli se, että tämä henkilökohtainen ja projektikohtainen ajanhallinta on itse asiassa se, mihin kaikki kiteytyy. Että se, että miten hommat saadaan hoidettua, niin riippuu siitä, että miten ihmisillä on aikaa sitä asiaa tehdä. Ja ehkä sellainen, että ihmisille pitäisi löytää työrauha tehdä sitä asiaa, mitä ne tekee, ja se on itse asiassa aika vaikea nykypäivänä hoitaa. Eli kaikilla on, kalenterit on täynnä palavereja ja niin poispäin, että se on hirveän pirstaleista toi. Niin siihen ainakin itse olen ruvennut etsimään ratkaisua, että miten saataisiin sitä pikkusen fiksummaksi sitä, että ihmiset oikeasti voisivat keskittyä edes hetken aikaa siihen, mitä he tekee. Ja toinen semmoinen havainto on sitten toi ihan projektin hallinta, että vaikka tässä todettiin, että tämmöisellä perinteisellä projektin hallinnalla, että se ei ole mikään semmoinen kaavamainen
massatuotanton projekti, mitä meilläkään tehdään, vaan se on lähestulkoon pelkkää muutosta, niin siitä huolimatta kyllä siellä pitää ne perusasiat siinä projektin hallinnassa olla kunnossa, että voi ylipäänsä lähteä muuttamaan niitä asioita siinä projektissa. Niin ihan tämmöistä perusprojektin hallintaa ollaan ruvettu kehittämään entisestään. Toki sitä aikaisemminkin on projekteja hallittu, mutta että lähdetty miettimään vielä pidemmälle sitä, että miten me saataisiin kaikki meidän projektipäälliköt toimimaan jollain lailla samojen toimintatapojen mukaisesti. Ja nuo toimenpiteet, niin tuossa ehkä oleellisimpia listattu, niin toi esimerkiksi itse on tuota ajankäytön hallintaa, niin ihan omien alaisteni, oman tiimini kanssa, niin ollaan ihan jokaisen henkilökohtaisissa tavoitteissa otettu sitä ajankäytön hallintaa ihan vuositasolla, että seuraavan vuoden tavoitteissa on ihan semmoisia asioita, että sen lisäksi, että siellä kalenterissa on ne palaverit, niin hei, mitä jos merkattaisiin sinne ihan sitä niin kuin normaali työn tekemistäkin. Että jos vaikka suunnittelijalla on palavereja aamupäivä, niin sitten iltapäivällä kirjoitetaan sinne kalenteriin, että nyt minä teen tätä ja tätä suunnitelmaa. Itse mä oon epäonnistunut tässä aika hyvin, että mulla on vaan palaveri palaverin perään ja sitten mä teen yleensä iltaisin niitä oikeita töitä. Niin kuin valitettavasti aika moni muukin, mutta josko ne sinne kalenteriin kirjoittaisi, niin ei ainakaan tule niitä, kukaan muu ei varaile niitä palavereja sitten sen päälle. Sitten meillä on lähdetty ihan yritystasolla, konsernitasolla tekemään tämmöisiä hyvien projektikäytäntöjen muistilistoja, ne mitä tuossa Heli äsken näytti, niin ei toki sellaisenaan, mutta niiden pohjalta niin ollaan muistilistoja tehty projektipäälliköille ihan tämmöisiä kuittauslistoja, kun projektipäällikkö lähtee suunnittelemaan projektia, niin siellä on tietyt asiat, mitkä pitää huomioida. Sitten kun se projekti on käynnissä, niin tietyt asiat pitää huomioida. Lähtien ihan sieltä niin kuin tarjouksen tekovaiheesta aina sinne, kun projekti päätetään, niin mitä silloin pitää tehdä. Näitä on kehitetty tässä matkan varrella, ne kehittyy koko ajan, kun tulee taas sieltä käytäntöjä sieltä projekteista. Ja tätä toimintaa on myöskin lähdetty auditoimaan, että meillä on jatkuvasti käynnissä auditoinnit, että käydään projektipäälliköiden kanssa läpi sitä, että miten te hoidatte tätä projekteja, miten voisiko asioita hoitaa jotenkin toisin ja mitä on opittu ja niin poispäin. Sitten ollaan vedetty aikaisemminkin tämmöisiä projektinhallinnan koulutuksia meidän projektipäälliköille, niin tähän on toki sitten täsmennetty näitä asioita muun muassa tuon ajanhallinnan kannalta ja muita, niin tuotu asioita tästäkin tutkimuksesta sinne näihin koulutuksiin. Eli se on käytännössä 2 kertaa vuodessa meillä on tämmöinen projektipäällikkökoulutus, jossa sitten näitä asioita käydään läpi. Ja ihan strategiatasolla Vahanen yhtiöissä on otettu tämä projektitoiminta ja sen hallinta ihan niin kuin keskeiseksi asiaksi, eli kaikki yritykset ja yksiköt, jotka meillä toimii, niin sitten omalta osaltaan miettii, että miten se saataisiin paremmin toimimaan. Meillä kuitenkin kaikki meidän liiketoiminta perustuu tavalla tai toisella projekteihin, että se on erittäin keskeinen asia, että miten ne projektit meillä hoituu. Ja tästä oli tässä jossain vaiheessa oli maininta, että sen lisäksi meillä on niitä yksittäisiä projekteja, kun niitä on useita niitä projekteja, niin se on ehkä se kaikista haastavin juttu, mihin ei vielä mitään niin kuin kultajyvää olisi löytynyt, että miten me sitten hallitaan se, että kun samanaikaisesti yhdellä henkilöllä, yhdellä suunnittelijalla tai yhdellä tutkijalla voi olla käynnissä vaikka 5 projektia tai 10 eri projektia, niin mitä sitten kun siinä yhdessä projektissa joku homma vähän mättää ja se koko projekti viivästyy vaikka kuukaudella, niin sehän vaikuttaa niihin kaikkiin muihin projekteihin ihan ratkaisevasti. Niin se on itse asiassa tosi iso haaste, että se osittain on yksi asia, mikä tekee tästä hirveän sirpaleista tästä meidän työstä, että pitääkin yhtäkkiä sännätä tonne, vaikka tämä projekti kans pitäisi saada valmiiksi, niin sitä mietitään koko ajan ja kyllä siinä nyt vähän ajatuksia siitä, että miten sen saisi paremmin hoidettua. No niin, eli kuten näistä meidän esityksistä kävikin ilmi, niin meillä oli 2 todella erilaista toimintaympäristöä, mutta niin kuin tuossa jo Anu mainitsikin omassa esityksessä, että sitä yhteistäkin sieltä löytyi ihan yllättävälläkin tavalla. Eli verkostomaisen työhön siirtyminen haastaa totetut työnhallinnan ja sujuvoittamisen keinot monin tavoin ja kummassakin näissä meidän case-organisaatiosta ensinnäkin työtä ohjasi tämmöiset etukäteen määritettyt standardit, joiden mukaan oli niin kuin ajateltu, että tämä toiminta voidaan niin kuin sujuvasti viedä eteenpäin. Mutta nämä ei huomioinut näitä poikkeustilanteita, joita siellä niin kuin väistämättä tuli sekä täällä insinööritoimiston projekteissa että siellä ensiavussa vastaan tämän tästä lähestulkoon päivittäin. Toisaalta sitten näissä kummassakin kerättiin lähtötietoja, eli niin kuin potilasta kartoitettiin tietysti, että mikä se hänen hoidon tarpeensa on. Ja samoin näissä putkiremonttiprojekteissa ja muissa projekteissa niin kuin katsottiin, että mitä tässä niin kuin tarvii lähteä tekemään. Ja nämä
lähtötiedot ei koskaan, niitä ei pystytä aukottomasti keräämään. Ja silloin kun niissä oli puutteita, niin ne aiheutti sitten sujumattomatta siihen projekteihin ja prosesseihin, koska sinne tuli niitä yllättäviä tekijöitä aina matkalla vastaan. Ja sitten oli tämmöisiä hankalia tapauksia, eli tämmöisiä tilanteita, joissa ei ollut yhteen oikeaa tapaa edetä. Täytyy esimerkiksi neuvotella niin kuin potilaan hoitotarpeen tärkeysjärjestyksestä, jos oli monivamma potilas, että mikä on niin kuin hänen nyt se tärkein juttu, mitä me lähdetään tekemään. Että siitä piti niin kuin neuvotella. Ja samoin sitten täällä niin kuin insinööritoimiston projekteissa, että edetäänkö, muutetaanko suunnitelmia tähän suuntaan vai tähän suuntaan, mitä tehdään aikatauluille, tarvitaanko ottaa lisää henkilöitä, että, niin kuin, että mitkä on ne eri vaihtoehdot, että esimerkiksi, että jos on paljon päällekkäisiä projekteja, että hidastetaanko nyt tämän projektin kulkua vai otetaanko lisää henkilöstöä, mikä on viisain tapa toimia. Ja nämä edellytti aina niitä neuvotteluja ja niiden kompromissien löytämistä myöskin. Ja sitten neljäntenä asioina, Aina tuli näitä tilanteen mukaisia tekijöitä, joita ei voitu etukäteen tietää. Et aina piti sillä tavalla ehkä jättää sitä, tai olisi hyvä jättää semmoista reagoinnin varaa myöskin aina siihen toimintaan vähän enemmän. No, me lähdettiin miettimään sitten ratkaisuna hyvin niin kuin käytännönläheisesti sitä, että mitä me voitaisiin nyt tämän hankkeen kautta sitten tarjota tämmöisiä sujuvan projektityön tai verkostotyön käytäntöjä, joista sitten niin kuin muutkin projekteja ja verkostomaista työtä tekevät vois niin kuin, mistä he vois hyötyä. Ja meille hahmottu 5 tämmöistä ulottuvuutta, joiden kautta me lähdettiin tätä asiaa sitten miettimään. Ja nämä ulottuvuudet on toisaalta tämä suunnittelu, kuinka paljon täytyy etukäteen suunnitella sitä työtä versus se, että kuinka paljon täytyy jättää niin kuin varaa sille reagoinnille. Ja nämä ei ole niin kuin mitään toisensa poissulkevia mitkään näistä meidän ulottuvuuksista, vaan ne on aina niin kuin, täytyy löytää se tilannekohtainen, projektikohtainen, verkostokohtainen tasapaino niin kuin näiden asioiden välillä, ja sehän voi vaihdella niin kuin ihan vaikka viikoittainkin siellä ja tilanteen mukaan siellä projektissa, että milloin täytyy niin kuin olla enemmän sitä suunnittelua, milloin enemmän sitä reaktiivisuutta, milloin täytyy pitää se projektiryhmä tai se hoitoryhmä niin kuin kiinteämpänä, milloin meidän täytyy ottaa lisää siihen porukkaa ulkopuolelta tai jotain uusia ideoita tai konsultaatiota tai uusia asiantuntijoita. Sitten kolmantena ulottuvuutena tämä ryhmän ja yksilön välinen vuorovaikutus, milloin tehdään ryhmässä sitä työtä enemmän, milloin taas niin kuin yksittäiset työsuoritukset on painavampia siellä niiden projektien ja prosessien kulussa. Sitten nämä johtamisen kysymykset, milloin käytetään enemmän tämmöistä luotsaavaa johtamisotetta ja milloin taas on niin kuin tärkeämpää ottaa niin kuin sen projektin johtajan tai sen hoitokeissin vastaavan lääkärin niin kuin ottaa se tiukemmin niin kuin omaan kontrolliin se menossa oleva kulloinenkin prosessi. Tämä on myöskin tämmöistä niin kuin tasapainoilua siellä näiden eri johtamisen ulottuvuuksien välillä. Ja sitten hyvinvointikysymyksenä tämä stressi ja työimun välinen tasapaino. Kuinka kuitenkin tämmöinen niin kuin hyvä, pieni, aina sanotaan, että tämmöinen pieni stressaantuneisuus on tuottavaa, mutta että missä vaiheessa se menee sitten yli ja millä tavalla niin kuin työn imusta voidaan hyötyä sitten näissä projekteissa, niin sitä niin kuin lähdettiin 5. ulottuvuutena viemään sitten eteenpäin. Me tehtiin, tosiaan meillä on tästä semmoinen lehtinen painettuna, niitä on sitten jaossa, kun lähdette pois tästä tilaisuudesta, niin tuossa ovella on jaossa näitä meidän lehtisiä, jos on ihan tämmöisiä käytännön, sanoisiko niitä nyt pohdintatehtäviksi vaikka sitten niin kuin tähän projektityön sujuvoittamiseen. Ja tosiaan tämä suunnittelu ja reaktiivisuuden ulottuvuudella, niin pohdittiin, siellä löytyy tämmöisiin kysymyksiin vähän tämmöisiä pohdintajuttuja. Kiinteyden ja avoimuuden suhteen tätä sisäisen ja ulkoisen vuorovaikutuksen tasapainoa, sitä voi miettiä aina projektikohtaisesti, että miten tärkeää se kussakin tilanteessa on. Sitten on tämä ryhmän ja yksilön välinen vuorovaikutus, miten sitä koordinoidaan, miten saadaan se kommunikaatio siellä projekteissa oikea-aikaiseksi, tarviiko meidän lisätä palavereja vai päinvastoin vähentää niitä, meneekö meillä turhaa aikaa nyt tähän yhteiseen vai tarvitaanko me sitä lisää. Ja miten me annetaan toisille työrauhaa, kaikkia tällaisia kysymyksiä, näihin löytyy pohdintoja siellä. Ja,
Ja mä esitän tässä nyt muutaman ajatuksen vielä tästä yhteisöllisyyden muutoksesta. Tuossa alussa oli se videoklippi, missä mä avasin jo sitä johtamisen kysymyksiä, mutta meidän toinen päälinja, nämä yhteisöllisyyden muutokset, niin näitä ei ole vielä käsitelty. Ja tähän yhteisöllisyyteen liittyy tosiaan yhteenkuuluvuuden tunnetta, perinteisesti hyvin pidetty tämmöisenä emotionaaliseen kokemukseen perustuvana luottamuksella on vahva rooli tämmöistä yhteisten käytäntöjen ja kokemusten jakamista. Mutta nyt kun nämä työyhteisöt on kovasti muutoksessa, niin se yhteisöllisyys myöskin muuttuu. Tulee verkostomaisempaa, tämmöistä rihmastomaista yhteisöllisyyttä. Ei ole enää tämmöisiä yksittäisiä, pysyviä ja selvärajaisia yhteisöitä, vaan enemmän niin kuin tämmöisiä episodimaisia, vaihtuvia, paikallisia ja myöskin niin kuin tämmöisiä virtuaalisia yhteisöjä on meillä yhä enemmän. Eli nämä organisatoriset yksiköt toisaalta niin kuin säätelee sitä meidän yhteisöllisyyttä ja toisaalta sitten tämä verkostoissa toimiminen. Ja tämmöinen niin kuin pitkäjänteinen yhteisöllisyys käy harvinaisemmaksi. Tulee tätä hajautumista, lohkoutumista ja moninaistumista. Mutta näissä tuolla Vahasella, kun tehtiin sitä kyselyä ja kyseltiin myöskin sitä, että kuinka moneen yhteisöön ihminen kokee kuuluvansa ja miten se häneen niin kuin vaikuttaa, että jos hänellä on niin kuin monia eri yhteisöjä, niin kyllä siellä kukaan ei vastannut, että hänellä on vain yksi työyhteisö. Eli kaikki kokivat kuuluvansa useampaan työyhteisöön ja se koettiin positiivisena asiana. Monet kuvasivat sitä sillä tavalla, että oikeastaan se aina jokainen projekti on vähän niin kuin oma uusi työpaikkansa, että siitä tulee niin kuin tiettyä semmoista vaihtelua siihen elämään. Että kyllä se niin kuin hyvin tälleen positiivisesti tämä yhteisöllisyyden muutos koettiin. Sitten tosiaan tämä johtaminen oli meillä se yksi ulottuvuus, ja siitä tuli tosiaan tuossa jo alussa sen videon muodossa, niin mä en siitä sano sitten sen enempää, mutta sanon muutaman sanan vielä tästä stressin ja työn imun vuorovaikutuksesta. Eli siellä oli näissä, mitä tehtiin tätä kyselyä sitten, niin havaittiin, että oli tämmöisiä henkilöitä, joilla oli hyvin vahva työn imu ja aika kovasti työstressi yhtä aikaa, mikä on aika huolestuttava ilmiö, koska se on sitten se loppuun palaamisen riski on silloin aika kova, kun ei tajuta, että nyt pitäisi pikkusen ruveta jarruttelemaan tässä, että ennen kuin tämä kääntyy niin kuin sinne uupumuksen loppuun palaamisen puolelle. Ja stressiä koettiin aiheuttavan erityisesti tämmöiset tilanteet, jossa kohdistui ristiriitaisia vaatimuksia esimerkiksi eri projektien taholta. Oli monta projektia, joilla oli kiireinen aikataulu. Kaikki olisi pitänyt saada niin kuin saman tien valmiiksi. Se oli luonnollisesti tämmöinen stressitekijät. Sitten tämmöiset puutteellisesti suunnitellut ja aliresurssoidut projektit oli myöskin tämmöisiä selkeitä stressiä aiheuttavia juttuja. Huonosti määritellyt projektien aikataulut tai tavoitteet, jos ei oikein tiedetty, että missä aikataulussa ja mitä tässä nyt pitäisi tehdä, niin se nyt luonnollisestikin aiheuttaa sitten stressiä. Ja myöskin tämmöiset työkuvan laajentumiset ja virheiden pelko, eli esimerkiksi jos niin kuin täytyy vähän sen oman osaamisalueen ulkopuolelle mennä, niin siitä helposti sitten stressiä tuli. Ja samoin sitten tämmöinen, että jos niin kuin henkilö koki, että hänen esimies ei oikein nyt tiedä, niin kuin, ettei hän voi saada niin kuin täysin tukea esimieheltä tähän omaan työhönsä, koska se esimies ei välttämättä aina tiedä sitä, että missä kaikissa projekteissa tämä henkilö nyt onkaan mukana, niin sitten koettiin, että esimiehen tuki vähenee ja siitä myöskin sitten tulee tätä stressiä. No sitten taas työn imua tukee oikeastaan näiden asioiden vastapuolet sitten, ei tietenkään mitenkään yllättävästi, mutta tällaisia meidän tulokset osoitti sitten, eli kun on sopivasti niitä projekteja yhtä aikaa. Et siellä oli henkilöitä, jotka oli niin kuin vaan muutamassa projektissa mukana tai sitten saattoi olla niin kuin yli 10 projektia. Toki se työmäärä on sitten aina erilainen, mutta se on tietysti henkilökohtainen kokemus sitten, että kuinka niin kuin hyvin pärjää vielä semmoisessa tilanteessa, jos on reilusti yli 10 projektia. Toiset pärjää paremmin ja toiset huonommin. Myöskin sitten tämä projektityö antoisaksi kokeminen tuki tätä työn imua, esimiehen tuki ja kannustus sekä projekteille että itselle. Sitten tämä kokemus kuulumisesta yhteen tai useampaan yhteisöön. Ja tosiaan tämä usean yhteisön kuuluminen rikastutti työtä näiden meidän kyselyyn vastaajien mielestä. Ja sitten, että tämä tieto kulki riittävästi. Ja myöskin se, että saatiin
tietoa liittyen tähän työn tulevaisuuteen ja muuhun organisaation toimintaan, niin että oltiin sillä tavalla niin kuin laajemminkin kartalla tässä, että missä tämä oma organisaatio menee ja mitkä on ne tulevaisuuden näkökulmat ehkä siellä omassa organisaatiossa, niin senkin myöskin koettiin tukevan työn imua. No sitten, me oltiin aika kovasti julkisuudessa kahteenkin otteeseen. Lokakuussa viime vuonna meidän ensimmäinen tiedote meni, se levisi tosi hyvin. Sitten vielä paremmin levisi meidän tammikuinen tiedote. Ja tässä oli yksi semmoinen talouselämä keksi tällaisen otsikon meidän tutkimuksesta. Varoitus työelämän uudesta ilmiöstä eivät mene koskaan niin kuin Strömsössä. Ekaksi en tunnistanut, että on muuten omasta tutkimuksesta kysymys. Mutta sitten kun me avasin sen, niin tajusin, että tämä on meidän tutkimus ja tämä oli oikeastaan sitten aika kiva otsikko mun mielestä. Että näinhän se on niin kuin tämän meidän hankkeenkin tulosten mukaan. Että kyllä ne nyt ehkä joskus menee niin kuin Strömsössä, mutta tosiaan aika paljon tapahtuu kaikenlaista siellä projekti- ja prosessin kulussa ja aika paljon pitää niin kuin varautua siihen oikeastaan siihen epävarmuuteen ja siihen että se täytyy niin kuin reagoida matkan aikana. Että oikeastaan jos niin kuin pitäisi yksi neuvo sanoa siitä, että miten niin kuin onnistun paremmin projekteissa, niin se, että varaudu siihen, että ei mene niin kuin Strömsössä. Et sitten on tavallaan niinku semmoinen asenne jo siihen hommaan, että okei, että tässä nyt voi tulla matkan varrella kaikenlaista, mutta kyllä tästä niinku selvitään. Että kun ei lähdekään niinku siitä oletuksesta liikkeelle, että jes, meillä on nyt mahtava suunnitelma ja me vedetään tämä just näin läpi, niin se voi olla, silloin voi olla aika varma, että karahtaa kyllä kiville jossain vaiheessa. Meidän hankkeesta löytyy tosiaan lisätietoja tuolta meidän nettisivuilta. Ja tässä vaiheessa haluan nyt sitten kiittää ensinnäkin Työsuojelurahaston rahoituksesta. Kiitoksia, ilman teitä tätä tutkimusta ei olisi. Sitten haluan kiittää meidän hirmu aktiivista ohjausryhmää, josta ei nyt taida olla kuin Anne-Maria täällä paikalla. Mutta meillä on ollut Vahaselta edustus meidän ohjausryhmästä, Akutasta on ollut edustus. Sitten meillä on ollut Tehystä ja Insinööriliitosta Työsuojelurahasto ja Työterveyslaitoksen lisäksi edustus meidän ohjausryhmässä. Ja meidän ohjausryhmä on ollut hirmu hyvin toimiva. Me ollaan oikeasti saatu tukea ja apua moniin eri kysymyksiin. Ihan niin kuin tässä tutkimuksen matkan varrella, kun ollaan niin kuin tämäkin projekti on ollut, niin kuin muutkin projektit, kaikki ei ole mennyt niin kuin Strömsössä, mutta aina ollaan sitten selvitty yhdessä tekijä eteenpäin. Kiitos tosi paljon teille myöskin, kun olette jaksaneet nyt melkein tunnin siinä istua ja kuunnella. Kiitos. Joo, ja tosiaan kiitoksia teille kaikille hyvistä ja innostavista esityksistä, että nyt meillä on sitten puolisen tuntia aikaa tässä keskusteluille, että joo, ja tosiaan mä voin vaikka tästä itse viedä, että täällä oli ensimmäinen kysymys. Joo, Riku Oksman, projektin varikko Oy. Ensinnäkin kiitoksia teille, siis mun ajatus, kun minä törmäsin tähän teidän hankkeeseen itse asiassa viime tammikuussa ensimmäisen kerran, niin oli, että oli jo aikakin, koska siis tämä tällainen vallitseva massatuotannon logiikkaan perustuva projektiajattelu on niin kuin, se ei ole tätä päivää useinkaan, jos koskaan. Kaikki oikeastaan, myös mun kokemus, mä oon 10 vuotta kouluttanut, opettanut projektityötä, johtamista. Kaikki myös sen tietää jollain tasolla, mutta silti niin kuin projekteista puhutaan vaan tällä hallinnan kielellä, se on niin kuin vaan tätä hallintaa. Ja tämä on niin kuin sinänsä niin kuin kiinnostavaa. Mulla on niin kuin itse asiassa tähän 2 kysymystä, joka ensimmäinen niin kuin sitten Atelle, eli miten teidän organisaatiossa on nyt sitten hankkeen aikana ja sen jälkeen suhtauduttu näiden tutkijoiden ajatuksiin, jotka poikkeaa aika vahvasti tästä niin kuin insinöörilogiikan mukaisesta ajattelusta, että miten ne projektit niin kuin menee, vaikka tekin tiedätte kyllä ihan tasan tarkkaan, että se ei mene kuin Strömsössä. Miten te olette niin kuin tähän suhtautunut ja sitten niin kuin oikeastaan ehkä teille kaikille tähän liittyy, että miten te näette, että millä tavoin tällainen niin kuin kaosmainen, tai mä puhun itse ameebamaisesta ajattelusta projektityöhön, niin voisi saada enemmän
tulta alleen niin kuin organisaatioissa, että sen tulisi yhtä hyväksytty tapa nähdä ne kuin tämä formaali. Niin kiperiä kysymyksiä, olkaa hyvä. Juu, on kiperiä kysymyksiä. Eikä se todellakaan yksinkertaista, että meilläkin on projektipäälliköitä aika paljon ja osa on insinöörejä ja osa on arkkitehtejä ja osa on jotain muuta, niin kaikki suhtautuu ylipäänsä tämmöisen niin kuin projektin hallintaan tai projektipäällikkönä olemiseen ihan eri lailla. Että meillä on paljon semmoisia arkkitehtejä ja insinöörejä, jotka niin kuin joutuu niin kuin vähän pakostakin toimimaan myös projektipäällikkönä, vaikka ei hirveästi kiinnostaisi. Mutta toisaalta meillä on myöskin niitä projektipäälliköitä, jotka ihan työkseen tekee nimenomaan projektipäällikön työtä, ja heillä se toki on niin kuin helpompaa myös tämä ajattelu, että tämä ei ole ihan niin kuin yksinkertaista. Että siinä tulee niitä muutoksia. Yhtään projekteja ei ole varmaan ainakaan mun historian aikana ollut, missä ei tulisi muutoksia. Että on niin kuin isoja tai pieniä, niin aina niitä tulee. Mutta kyllä se haastavaa on, ja kyllä sen kanssa niin kuin jatkuvasti töitä tehdään, että saataisiin ylipäänsä se ajatus, että projekteja pitää tavalla tai toisella johtaa ja hallita ensin läpi, plus että sitten niitä pitäisi vielä niitä muutoksia kyetä siellä johtamaan, niin kaikenlaisella tällä niin kuin projektin hallinnan ja projektin johtamisen osaamiselle niin kuin se korostuu jatkuvasti se merkitys siinä. En tiedä vastasinko oikein, mutta mä jätän mikrofoni jollekin muulle seuraavaan kysymykseen. Kiitos. Tämä on tosi mielenkiintoinen kyllä kysymys, ja sitähän tietysti mekin mietitään, että monesti nämä on niin kuin sanottu nämä asiat, että eihän tämä nyt ollut niin kuin, että tämä nyt tässä tuli ja näiden parin vuoden aikana ilmi, vaan nämä ilmiöitä, jotka on niin kuin paljon pidempien kehityskulkojen tuloksia. Mutta ehkä just se, että mikä niin kuin näkyy, niin se, että kun se massatuotannon aika on ollut esimerkiksi niin hirveän pitkä, niin se, siitä murtautuminen ulos, niin se ei käy ihan tuosta noin vaan. Ja jos ajatellaan, eri toimialoilla myöskin, niin ne on vielä vähän omanlaisia ne kulut. Että just, että missä se ehkä menee helpommin, missä tulee se itse asiassa niin kuin sen alan sisältä paljon vahvemmin, jos se tarve tehdä uudella tavalla. Jos nyt ajattelee just näitä erilaisia ohjelmistokehitysyrityksiä, missä on hyvin paljon tällaisia vähän jo erityyppisiä ketteriä toimintatapoja ja muuta. Mutta et en mä siinäkään näe oikein muuta sellaista vaihtoehtoa kuin se, että otetaan just porukalla se aika, että vaikka on sitä kiirettä ja härdeliä, niin pitäisi löytää se, että pysähdytään just, oli se sitten mikä tahansa työpaja tai tämmöinen, ja lähdetään aika avoimesti katsoa sitä, että hei, että onko nämä jutut ihan niin kuin me nyt ehkä tupataan kuvitteleen tai uskomaan, niin aletaan tekemään niin kuin vähän kyseenalaistaa sitä, niitä omia käytäntöjä ja pohtimaan niitä uudesta näkökulmasta. Mutta että se onkin iso juttu tänä kiireisenä aikana, että miten se nähdään se tarve, että oikeasti meidän pitäisi pysähtyä myöskin katsoa sitä meidän omaa toimintaa. Mutta. Haluatteko täydentää? Jos tämä nyt tässä kiertää, niin mä laulan jotain. Eli vähän tuosta jatkaa, mitä Heli sanoi, että kyllähän tässä on kyseessä tosi iso kulttuurinen muutos, että oikeastaan useampia vuosisatoja ollaan ajateltu, että meillä on tämmöinen mahdollisuus järjellä ja rationaalisesti hallita asioita ja suunnitella. Se on sellainen perinne, että ei se kyllä niin kuin hetkessä murru, että tässä varmaan joudutaan töitä tekemään vielä pidemmän aikaa. Mutta tietysti se, että esimerkiksi kun tutkijat menee rehellisellä mielellä sinne ja avoimin mielin työpaikoille ja kohtaa sen todellisuuden, niin kyllä se varmaan niin kuin sitä kautta sitten esimerkiksi pikkuhiljaa lähtee liikkeelle, että kun todetaan, että joo, tämä ei nyt sitten mene niin kuin Strömsössä, vaan pitää keksiä niitä uusia lähestymistapoja ja rohkeasti vaan lähtee ideoimaan. No mä lisään tähän nyt sen johtamisen näkökulman sitten vielä, eli se, että se johtaminenhan muuttuu myöskin samalla ja verkostojen johtaminen tosiaan enemmän semmoisena luotsaavana johtamisena ja myöskin sitten se itsen johtamisen merkitys korostuu siellä, että jokainen on niinku vastuussa kuitenkin siitä omasta työsuorituksesta sitten viime kädessä ja toisten kanssa asioista sopien edetään. Kiitos. Mä Petri Uusikylä, tutkija ja konsultti ja ollut pitkään kiinnostunut verkostoista ja täytyy sanoa, että kun lähes niin kuin työkseen ramppaa erilaisissa konferensseissa ja seminaareissa, niin harvoin syttyy lamppu pään päällä, mutta tänä aamuna syttyy lamppu pään päällä, että wow, mahtava, loistava presentaatio ja loistavia oivalluksia. Ja musta hyvin niin kuin paketoitte kohtuullisen niin kuin kompleksin ja vaikean aiheen niin kuin yhden tutkimuksen kautta. Että onnittelut siitä, tosi kiinnostava. Mulla itsellä 90-luvun alussa, mä olin tutkijana yliopistolla, valtio-opinlaitoksella Helsingissä ja niin kuin pähkäili erilaisten tutkimusaiheiden kanssa. Ja sitten mä jotenkin tuli semmoinen yhtäkkiä niin kuin oivallus siitä, että
maailma ei koostukaan niin kuin atomistisista toimijoista tai ilmiöistä, vaan se koostuu niiden välistä relaatioista. Ja se oli ihan semmoinen, niin kuin kuulostaa nyt typerältä, mutta silloin, että vau. Wow. Ja se niin kuin asetti kaiken uuteen niin kuin viitekehykseen. Ja niin kuin mä tajusin, että ne relaatiot onkin se kiinnostava, eikä ne kaksi noodia, jota mä olin tuijottanut niin kuin organisaatiotutkijana tai politiikan tutkijana niin kuin päätöksentekoa analysoidessani. Ja se oli niin kuin uskomaton oivallus, ja tämä niin kuin jatkaa sitä, ja mä oon sitten seurannut kiinnostuksella tätä keskustelua. Se oli lähinnä tämmöinen omakohtainen kommentti. Mutta sitten kaksi kysymystä. Eka liittyy siihen, se on oikeastaan niin kuin Anulle kohdistettu, ja se liittyy tähän, että milloin luova kaaos muuttuu sähläämiseksi. Ja mä ymmärrän tämän, niin kuin se, että se on hienoa näin, ja okei, laissez-faire, ja niin kuin mennään nyt niin kuin näin reaktiivisesti, ja katsotaan, mitä tulee eteen, mutta milloin se on niin kuin sit taas täydellistä niin kuin inkompetenssia ja sohlaamista, ja milloin siinä on joku logiikka? Tuliko se jotenkin niin kuin teidän keissi Akuutan kautta tai niin kuin Vahasen keisin kautta? Ehkä niin kuin mä itse mietin sitä sillä tavalla, että se on vähän niin kuin tuommoinen, sanotaan jazz-orkesteri, että jos sulla on taitavia muusikoita, niin nehän jammaa ja se kuulostaa hyvältä ja se on makeeta, se elää koko ajan ja niin se niin kuin emergoituu siinä sen prosessin myötä, mutta jos sulla on amatöörejä, niin se on ihan karmeita kuunneltava, eihän siitä tule mitään, vääriä sisääntuloja, vääriä niin kuin nuotteja ja what not, mutta jos sulla on siihen jotain tai teillä niin kuin keissien kautta. Ja sitten mä olisin kyllä toivonut vähän tähän verkostojen johtamiseen niin kuin pikkusen enemmän elaboraatiota vielä. Että se okei, luotsi pomo niin kuin metafora käyttö on hyvä, mutta tulisiko jotain vielä sieltä teidän niin kuin aineistosta, koska se itseohjautuvuus on vähän okei, että yksilöt itse niin kuin vastaa sitä oman niin kuin työnhallinnasta, mutta se on taas se yksilön näkökulma. Se ei taas selitä sitä niin kuin ryhmän tai sen verkoston johtamista. Et tulisiko jotain sieltä esimerkiksi tämän niin kuin solmutyöntekijän, tämän keskusnoodin niin kuin valikoitumisen, profiloinnin tai muun kautta jotain semmoisia oivalluksia. Mut kiitos vielä kerran hyvästä työstä. Joo, kiitoksia tosiaankin tästä kannustuksesta ja palautteesta. Oikeastaan tuo kysymyshän on ihan tavattoman olennainen, että koska se sitten menee sähläämiseksi se kaos siitä luovuuden tilasta. Eikä siihen varmaan mitään yksiselitteistä vastausta pysty antamaankaan. Ja osittain vastasit jo itse, eli kyse on myös tästä ammattilaisuudesta ja siitä, että keistä se koostuu se porukka siellä ja että miten he pitää sen ryhdissä. Ja sitten kyllä kaaosteoria antaa tähän tiettyjä vastauksia. Et se työelämän tutkimuslehti, ensimmäinen numero ensi vuodelta, siinä se tulee ulos se artikkeli, jossa mä oon hiukan käsitellyt tätä ja niin kun aloitellut sitä keskustelua tästä aiheesta. Mutta toi on niin kun käytännössä, jos ajatellaan, että missä se rajapinta menee, niin mä vähän luulen, että se on kans taas näitä asioita, jonka näkee sitten jälkeenpäin. Että menikö sähläämiseksi vai vieläkö siitä niin kuin syntyi jotain uutta siitä kaaostilanteesta todellakin? Niin näin niin konkreettisemmin ainakin meidän työssä näen, että se menee sähläämiseksi siinä kohtaa, kun siltä puuttuu se johtaja siitä hommasta. Eli kyllä se pitää niin kuin, jonkun se kaaos pitää tavalla tai toisella hallita. Koko porukka ei varmaan sitä kykene hallitse tai kykenisi, mutta eri lailla ne hallitsisi. Niin sitten vaan jonkun pitää sen projektinjohtajan käytännössä luovia siinä suossa ja sanoa kullekin, että mitä kuka milloinkin tekee, niin ehkä siitä vielä sitten jotain syntyy. Nyt ehkä vielä täydennän tätä, mutta mä ajattelisin näihin vielä lisäksi jotenkin sen, että just että se itsenjohtaminen on hirveän niin kuin kiva termi ja sanana kauhean saat joo ja jes, mutta mihin se yksilökin sen oman, niin kuin, mihin se sitä peilaat, että millä perusteella sä teet niitä päätöksiä, musta se ei voi jäädä niin kuin siihen yksilön omaksi, vaan siinä tarvitaan just taas tätä, että okei siellä on johdolla oma osuutensa ja näin, mutta ennen kaikkea se, että yhdessä pitää keskustella ja tehdä näkyväksi just tätä, että hei, että millä logiikalla me toimitaan ja kuinka tätä tehdään. Ja se mahdollistaa sen yksilöiden itsensä johtamiseen ja mun mielestä myöskin sen, että ei niin äkkiä mennä siihen sähläämiseen. Tästä jos huomata, että nyt tulee sähläämistä, niin me voidaan porukalla alkaa katsoa, että hei, mitä tässä tapahtuu, mitä meidän pitäisi ehkä muuttaa. Sulla on
on selvästi jotain mielessä. Niin, no, mä sanon. Joo, kun kysyt vielä siihen johtamiseen liittyen, siis se, just tämä niinku, triagehoitajan rooli, niin hänhän on siis niinku, tämmöinen epävirallinen johtaja, joka johtaa niinku, niitä päivystystilanteita silloin. Ja siinä oli vähän tämmöistä niinku, tosi epäselvää johtamisen rajaa, että mitkä ne on niinku, ne hänen niinku, oikeudet oikeastaan, että se tiedetään, että mikä on hänen vastuulla, mutta että mikä on se hänen johtamisen oikeus, voiko hän soittaa kotoa lisää lääkäreitä, jos tarvitaan, vai täytyykö hänen niin kuin, kysyä, tässä sairaalaorganisaatio on hyvin hierarkinen, että täytyykö hänen kuitenkin kysyä sitten niin kuin lääkäriesimieheltä, että voisitko lääkäriesimies soittaa, että tämmöistä niin kuin, johtamisen rajanvetoa, mitä tulee nimenomaan tämmöisen niin kuin, hierarkisen, kun periaatteessa niin kuin, on ne protokollat, jotka on hyvin hierarkisia, mutta toiminta on niin kuin, sitten pitäisi olla ketterää, että siinä tulee niin kuin just tätä tämmöistä niin kuin kollegiaalista johtamista ja epäselviä johtamiskysymyksiä tosi paljon. Et niitä on kyllä eritelty sit siinä meidän loppuraportissa enemmän, mutta se on tosi kompleksinen asia ja se vaatii kyllä paljon lisätutkimusta vielä ja jäsentelyä vielä. Mä oon Kirsti Launis ja yhtyisin edellisiin kiitoksiin, että tosi mielenkiintoinen tutkimus ja kauhean hyvin esitetty. Mua jäi kiinnostamaan se, kun tuossa tuli hirveän hyvin tämän Vahasen osalta tässä Aten esityksessä, että mitä niin kuin te saitte siitä ja mitä asiakas ja tutkimuksen kohde voisi saada, mutta sitten taas niin kuin Anu kertoi etupäässä, että mitä tutkija sai ja mitä tutkijaryhmä oppi. Niin mua jäi kiinnostamaan tämä päivystyspoli, että oliko teillä siellä työpajoja ja miten ne suhtautuivat sitten siihen, mitä he kehittivät siitä sen jälkeen tai minkälaisia parannuksia teki. Ja sitten, että näkyykö siellä niin selvästi tämä konseptityyppinen ero sen takia, että päivystyspoliahan on tutkittu aika paljon ja se on jo aikaisemmin todettu, että se niin kuin ero siitä sairaalan perinteisestä hierarkiasta, niin näkyykö se ilmiö jotenkin myöskin siellä? Joo, kyllähän se näkyy. Et tosiaankin myöskin siinä artikkelissa käsittelen näitä rajapintoja juuri esimerkiksi sen ensiavun ja sitten sen sairaalaorganisaation muiden osien yksiköiden välillä ja että minkälaiset kulttuuriset erot siinä oli. Toki se oli juuri näin. Ja sitten jos mennään siihen, että näitä kahta keissiä käsiteltiin tässä meidän tutkimuksessa hiukan eri tavalla, niin se johtuu osittain tietysti just tästä, kun kaikki ei mene aina niin kuin Strömsössä, että varmaan alun perin meillä oli puhetta molemmissa organisaatioissa, että tehdään työpajoja ja näin, mutta sitten sinne ensiapuun ei saatu niitä lopulta sovittua niin helposti, koska se työ on, kyllähän Vahasellakin on kompleksiset prosessit ja hektistä ja kaikkea muuta, mutta ensiavun kohdalla ne niukat resurssit, niin kuin tiedetään sairaalamaailmasta, niin ne tuli tässä kyllä vastaan sit niin, että ei niitä ihmisiä voitu niin kuin kutsua sinne koolle ihan, nyt ei ole kiva sanoa, että millä tahansa syyllä, meidän hieno tutkimus, mutta vähän se jäi niin kuin tällä tavalla, että kyllä me sitten heidän johtoryhmän kanssa käytiin näitä läpi ja keskusteltiin ja siellä heräs niin kuin ideoita ja kiinnostusta ja tämän kaltaista, ja sitten mä olin toisessa tilaisuudessa heidän edustajansa kanssa puhumassa tämmöisillä päivystyspäivillä näistä aiheista, että ei se ihan niin kuin jäänyt sielläkään sitten, mutta tämä tosiaan niin kuin valitettavasti nämä resurssit ei ehkä kohdentunut nyt ihan tasaisesti näihin kahteen keissiin sitten. No niin, juuri tämä niin. Joo, Vainionstun Novetokselta huomenta. Kiitoksia esityksestä. Tämä liippaa omaa työtä tosi läheltä. Mä oon mukana semmoisessa organisaatio 2.0-hankkeessa. Minna nähtävästi on keskustellutkin Hakolan Liina-Maarian kanssa. Ja siinä me tutkitaan sitä, että miten edelläkävijäyritykset säilyttää suunnan, kun ne on niin itse organisoituvia. Eli sitä kautta mulla herää kiinnostus tähän erityisesti, että kun puhuitte tästä että näissä verkostomaisessa toimintatavassa, niin nimenomaan semmoinen yhdessä sopiminen on tärkeää ja tämmöistä, mutta että löysittekö sieltä jotain semmoisia mielenkiintoisia havaintoja, että nimenomaan koska siellä on paljon niitä ristipaineita ja tämmöisiä, mutta että miten sitten niin kuin esimerkiksi nämä eri projektiryhmät kautta organisaatiotasolla säilyy nämä suunnat ja miten niitä viedään eteenpäin, varsinkin kun ne joskus voi olla erittäin ristikkäisiä. Joo, kiitoksia kysymyksestä. Tosiaan tuolla
Vahasen keississä, missä mä itse olin niin kuin enimmäkseen mukana, niin siellä Vahasen organisaatio on rakennettu sillä tavalla, että esimiehet, näiden tiimien esimiehet on niin kuin tämmöisiä projektisalkun hallitsijoita, eli heillä pitäisi niin kuin käytännössä olla se tieto, että missä projekteissa heidän henkilöstö menee, ja he toimii niin kuin tämmöisenä solmutyöntekijöinä tai linkkeinä siinä niin kuin eri projektien välillä. Et sillä tavalla niin kuin sitä työtä siellä organisaation sisällä on pyritty hallitsemaan, ja sitten se projektipäällikön rooli on kyllä siinä ulkoisessa vuorovaikutuksessa aika tärkeä, niin kuin, että pyritään niitä eri intressejä sitomaan yhteen niissä muuttuvissa tilanteissa sitten niin kuin komppaamaan sitä, että millä tavalla tämä nyt saadaan uudestaan, tämä orkesteri tässä pyörimään. Atte voi varmaan sanoa sitten käytännön näkökulmasta. Joo, suurin piirtein noin se menee, joskin itse tämmöisenä tiimiesimiehenä tiedän, että sekin on hyvin haastava. Eli siellä on paljon näitä ongelmia just, että vaikka joku suunnittelija meillä on useammassa projektissa, niin heille on usein semmoinen ongelma, että kenen puoleen he nyt kääntyy, että onko se se oma esimies vai onko se sitten sen projektin päällikkö, että kuka nyt on se, ketä pitää eniten kuunnella ja miten ne asiat priorisoidaan, niin viime kädessä totta kai on se oma esimies, joka määrää sitten, että sinä teet nyt tätä hommaa, mutta sitten se johtaa just näihin ristiriitaisuuksiin eri projektien välillä, mikä on hyvin haastavaa, että ei siihen mitään selkeitä ratkaisuja varsinaisesti ole ainakaan vielä löydetty. Eli se on vaan todellisuutta, mitä kanssa eletään. Juuri näin. Kyllä, pelkkää muutosta on tämäkin elämä. Timo Antaninen, sosiaali- ja terveysministeriön hallinto- ja suunnitteluosastolta. Onko tämä päällä? Ja kuuluu. Todella kiitos mielenkiintoisista esityksistä, hyvistä ja mielenkiintoista tutkimuksista ja palasevista tuloksista ollaan tässä ajassa. Ja mulla itselläni on myös tutkijataustaa aikaisemmasta elämästä ja nykyään joudun aika paljon olemaan tutkimus- ja kehittämishankkeiden arvioinnissa, käynnistämisessä ja sitten ohjausryhmissä ja johtoryhmissä mukana ja ratkaisemaan, tukemaan niin kuin tämmöisen kehittämishankkeiden niin kuin ongelmien ratkaisua, että sillä tavalla hyvä, että näitä asioita on katsottu. Jäin pohtimaan tuossa, kun teillä oli kaksi erilaista keisiä mitä niistä sitten juontuu eteenpäin johtopäätöksiin. Ja itse asiassa mulla on yksi kommentti ja sitten yksi semmoinen täsmäkysymys. Liittyy tosin kyllä näiden niin kuin tähän johtamiskuvioon näissä luovissa työorganisaatiokuvioissa. Ja tämä sairaalakeissi, niin teillä oli kyllä tuloksissa selvästi esillä siis nämä niin kuin eettiset arvot ja kulttuuri. Ja kyllä sitä, että sellainen organisaatio pystyy kaoottisessa niin kuin tilanteessa toimimaan, niin kyllähän se lähtee siitä terveydenhuoltoon alan ammatillisen henkilöstön niin kuin eettisestä koodista. Se on selkärangassa. Ja silloin niin kuin sellaisessa tilanteessa, jossa ei voida niin kuin ojekirja eikä organisaatiosäännön eikä minkään muun mukaan toimia, niin ihmisen elämän pelastamiseksi ne ammatti-ihmiset osaa tehdä niin kuin oikeita asioita. Eli siinä ehkä olisi pitänyt testata sitten sellainen työympäristö, jossa olisi ollut paljon noviiseja, joka tulee sellaiseen kuvioon, jossa on vaikeat tilanteet. Mutta et sieltä lähtee se tavallaan niin kuin se itseohjautuvuus ehkä niin kuin sieltä. Et mun mielestä sitä olisi ehkä voinut enemmän korostaa. Mutta sitten tähän toiseen keissiin, kun olen joskus ollut taloyhtiön hallituksen puheenjohtajana semmoisessa hallituksessa, jossa putkiremottoja korjattiin, niin mä tulin mieleen siinä se johtamisen erilaisuus, kun toit esille siinä vastauksessa, että jonkun täytyy ottaa se pomon rooli. Niin se ehkä sitten niin kuin sellaisessa niin kuin verkostomaisessa projektijohtamisessa, niin se pomon rooli onkin sitä, että siinä hetkessä haetaan se, että mikä on se essence, mikä on se ydin. Ja kun sen ydimen kirkastaa sitten kaikille tai muille toimijoille, niin se helpottaa sitä niin kuin se asia eteenpäin menemistä. Tämä tavallaan niin kuin, tämä keskustelu auttoi mua hahmottaa vähän tätä johtamisen näkökulmaa. Itse asiassa se kysymys oli, kun teillä oli nämä ulottuvuudet, siis 5 kohtaa siinä verrattiin, jossa oli niin kuin vastapoolit niin kuin vähän vanha-aikainen hahmottamistapa organisaatioteoriin ja sitten tämä luovempi kaosteoreettinen johtamistapa, niin mä ihmetin, että yhdessä kohdassa niin luotsi ja pomo minun ajattelussa oli vähän niin kuin väärällä puolilla, mutta liittyykö se tähän asiaan, että saatteko tämän kuvan esille ja
että miksi sitten olette sijoittaneet siinä esityksessä Luotsi ja Pomon tille paikoille siinä esityksessä. Niin, että vaan liittyykö se jotenkin tähän niin kuin johtajuuskuvion hahmottamiseen? Koska minä ehkä olisin sijoittanut Pomon tuolle vasemmalle puolelle ja Luotsi oikealle, vai? Niin, mutta kun tässähän juuri oli, jos ajatellaan tätä niin kuin putkiremonttikeissiä, niin Pomo otti paikan silloin, tässä vaaditaan se ytimen hakemista silloin, kun se on todella kaauksessa, että ei ole mitään selkeyttä, niin silloin jonkun täytyy ottaa se rooli ja tehdä ydin näkyväksi. Eli oliko se vastaus täällä? Ja sitten jos se tämmöisessä tavanomaisessa mallissa toimii, niin Pomon rooli täytyisi olla enemmän, että se alkaisi niin kuin luotsaa ja irtaantuisi niistä. Joo, kiitoksia kommentista ja kysymyksistä. Nämä ei tosiaan ole siis toisiaan poissulkevia, kuten tuossa esityksessä toin sitä esille, vaan se on tasapainoilua, niin kuin sujuva projektihallinta on niin kuin tasapainoilua niin kuin näiden ääripäiden välillä. Eli täytyy niin kuin kulloisessakin tilanteessa löytää se niin kuin oikea toimintatapa, että täytyykö olla niin kuin enemmän esimerkiksi niin kuin sitä pomottavaa johtamistyyliä vai sitä luotsaavaa. Että se on niin kuin tilannekohtaista vaihtelua näiden niin kuin ääripäiden välillä. Joo, Liisa Kuokkanen. Mä olen opettanut viimeksi Metropoli-ammattikorkeakoulussa sosiaali- ja terveysalan kehittäminen ja johtaminen ylempi ammattikorkeakoulu. Tuli hieno nimi. Ja sitten HUSin yhdessä tutkimusryhmässä tällä hetkelläkin. Ja kiitos. Hieno tutkimus ja niin praktisia nämä tulokset, että sen takia varmaan moni kokee, että näitä todella pystyy hyödyntämään. Mutta minua kiinnosti tällainen pieni asia, kun me tiedetään, että tämä lean management on kauheasti muotia nyt viime aikoina ollut. Ja sitten teillä oli näitä tsekkauslistoja, niin oliko tässä nyt joku yhteys tai minkä takia teitte niin kuin tuloksena tietyllä tavalla tällaisia ihan hyviä? Mutta onko tässä nyt joku taka-ajatus lean managementtiin? Kiitoksia. Kyllä ei ole ainakaan tietoisesti mitään taka-ajatusta lean managementtiin liittyen, vaan nimenomaan lähdettiin kun näiden keissien niistä käytännön kysymyksistä, niistä käytännön haasteista ja niin kuin siitä kokemuksesta, mikä meille tämän hankkeen aikana tuli siitä, että millä tavalla, minkä kysymysten avulla voi lähteä niin kuin ihan sitä käytännön työtä sujuvoittamaan, että mikä siinä voisi niin kuin auttaa. Mutta en mä yhtään ihmettele, että jos siellä niin kuin takaa voisi niin kuin hahmottaa sen lean managementin sitten, niin kuin, että jos lähtee niin kuin siitä näkökulmasta sitä avaamaan. Toi oli kyllä ihan hyvä vinkki, kun ajattelee näitä tutkimustulosten jatkohyödyntämistä, että tuostakin näkökulmasta voisi tosiaan niin kuin lähteä sitä purkamaan. Kiitos. Mä oon Anna-Ri Takoli, työeläkeyhtiö Elosta ja toimin työhyvinvointitehtävissä siellä. Kiitos mainiosta tutkimuksesta. Mullakin itse asiassa sytty lamppuja useampiakin. Ja ensinnäkin mä ajattelin, kun mä autan meidän asiakasyrityksiä niin kuin työhyvinvoinnin kehittämisessä ja paljon puhutaan varhaisesta tuesta ja esimiesvastuusta ja siitä, että kenen vastuulla on niin kuin kehittää työhyvinvointia ja huomioida työntekijöiden työkykyongelmia ja useinhan se on just tätä perinteistä niin kuin massatuotantoa, että ajatellaan, että se on se yksi esimies, että se on se yhden esimiehen vastuulla ja sitten tulee just tämmöisiä niin kuin projektiorganisaatioita, että tehdään työtä matriisissa, onkin projektipäälliköt ja se ei olekaan niin yksiselitteistä, puhumattakaan siitä, että sitten kun työntekijät työskentelee asiakkaan tiloissa tai vaikka on vuokratyöntekijöitä, niin silloin ne tuskailee sitten sen asian kanssa, että kun esimies ei ole niin kuin lähellä, että miten voi sitten havainnoida sitä työhyvinvointia, mahdollista työkyvyn heikkenemistä ja ylipäätään miten voi vaikuttaa työhyvinvointiin, kun ne työolosuhteet onkin sen vaikka asiakasyrityksen niin kuin vallan alaisia. Ja olisinkin ehkä kysynyt, että kun te puhuitte näistä keikkatyöläisistä, että tuliko teillä niin kuin vastaan tämmöistä, että vähän niin kuin sitä työhyvinvoinnin johtamisen vastuuta, että kenen vastuulla se on, että kun se helposti jää just vähän sanahelinäksi, että se on jokaisen omalla vastuulla tai se on esimiehen vastuulla, mutta miten se oikeasti käytännössä tehdään. Ja nyt mä myöskin teidän tämän esittelyn myötä tajusin ensimmäistä kertaa, että mitä voi tarkoittaa arvojohtaminen, niin kuin tämmöinen sana, kun teillä oli tämä, että
että mikä sitoo niin kuin työntekijät niin kuin tämmöiseksi ketjuksi tai niin kuin yhteisen tekemisen ääreen, niin nämä niin kuin ammatilliset hyveet. Eli tavallaan ne arvot just, ja sehän tarkoittaa sitä, että ei ole vain jotain organisaatioarvoja, joilla johdetaan, vaan se, että työntekijätkin pitäisi niin kuin tehdä tai auttaa heitä tulla tietoisiksi niistä omista ammatillisista arvoista, että lähtien ihan siitä, että miksi olen tällä alalla ja mikä mua tässä kiinnostaa ja mitkä ne minun arvot on, ja panna ne niin kuin työntekijöiden arvot keskustelemaan siinä keskenään, että mikä niin kuin syvemmin sitoo meitä tähän hommaan. Kiitoksia kommentista ja kysymyksestä. Tuossa kun haastateltiin tähän putkiremonttiprojektiin liittyen myöskin niitä asukkaita, ja kun kaikki ei aina mene niin kuin Strömsössä, niin välillä niin kuin semmoinenkin ajatus niin kuin tuli mieleen, että onko se projektipäällikkö loppujen lopuksi niin kuin vastuussa sen yksittäisen asukkaankin hyvinvoinnista, koska niin kuin kun ne on siis asunto, ihmisen oma koti on. Siis putkiremonttiin sisältyy hirveän paljon tunteita sieltä niin kuin asukkaan puolelta, että se on minun koti ja sitä korjataan. Ja nyt siellä ei ole se pistorasia juuri siinä paikassa, kun minä sen halusin olevan, mistä voi tulla niin kuin valtavasti mielipahaa. Ja se, niin kuin, että niin kuin, että missä se tavallaan, niin kuin, toi on tosi hyvä kysymys, että missä kohdalla se hyvinvoinnin tavallaan se vastuun raja niin kuin ehkä, että mihin kohdalle se voisi piirtää. Mutta tämmöisiäkin asioita siellä tuli kyllä ilmi näissä meidän haastatteluissa. Haluuko joku muu kommentoida tähän? Niin, osaatko niistä sanoa? Niin. No se akuutin tilanne ehkä niin kuin sen henkilöstön suhteen oli kyllä aika moninainen just sikäli, että siellä oli niin tavattoman monista taustoista niissä samoissa tiloissa työskenteli ihmisiä. Mutta yleisesti ottaen, jos ajattelee, niin siellä oli nimenomaan tämä ammatillisuus ja se, että he sai olla niitä akuuttityöntekijöitä, mikä sieltä niin kuin korostui. Ja se, että kun he pystyivät tekemään sitä työtään niiden omien hyveidensä mukaan ja arvojen mukaan, niin se oli niin kuin se juttu. Et siellä yllättävän vähän niin kuin tuli tällaisia, ehkä vähän odotusarvona oli just, että saadaan jotain tällaista materiaalia siitä, että nyt täällä on näitä jotain keikkatyöntekijöitä tai vuokratyöntekijöitä ja ne on kovin niin kuin eriarvoisessa asemassa. Ja sitten sitä ei niin kuin näkynytkään. Voi olla, että meillä on liian vähän aineistoa ja me kyseltiin vääriltä ihmisiltä. Kaikki tämmöinen tietysti aina mahdollista. Mutta kyllä mulle ainakin jäi semmoinen olo, että ei tämä nyt ollut niin kuin missään mielessä huono tapa organisoida sitä työtä ja koostaa sitä työyhteisöä, se mikä siellä oli. Ja ne ihmiset oli tyytyväisiä ja mitä heillä oli työhyvinvointikartoituksia tehty, niin ne tulokset oli tosi myönteisiä. Et en mä tästä keissistä pystynyt ainakaan saamaan mitään niin kuin sellaista hirveätä ongelmaa työhyvinvoinnin suhteen. Joo, huomenta. Mun kommentti on ehkä enemmänkin kommentti kuin kysymys. Mä oon Miina Väisänen ja mä pari päivää sitten palautin graduni, joka liittyy tähän aiheeseen. Siksi mä tulin tänne kuuntelemaan vielä. Mä voin vielä sitä ihan vähän muokkailla, niin mä ehkä heitä jotain superajankohtaista siihen vielä loppuun, mutta mun gradu käsitteli kollektiivista luovuutta tällaisissa hajautuneissa projektitiimeissä. Ja mä tutkin siinä kahta tiimiä ja muhun kolahti toi, mitä te sanoitte siitä, että ne tiimitkin alkaa olemaan liian niin kuin suppeita yksiköitä tutkia, koska sen mun gradun edetessä mä huomasin, että mikä tässä mättää, niin kun, että mä jotenkin tästä tiiminäkökulmasta nyt saa tarpeeksi materiaalia tähän mun niin kun tulokulmaan. Ja sit mä hiffasin, että täällä aineistossahan on ihan sairaasti materiaalia verkostoista ja sidosryhmistä ja mitä ne tuo niille tiimeille, kun ne toimii hajautuneesti. Ja joo, sellainen huomio, kommentti. Kiitos. Marko Ikonen, Projektivarikko Oy. Tohtorikollega Riku Oksman tuossa totesi, että on viimeiset 10 vuotta opettanut projektiasioita. No, minä taas viimeiset 10 vuotta olen kärsinyt projektiasioista. Mutta mun kysymys tähän näihin Vahasen työpajoihin liittyen, eli Atelle, niin esittelitte tuossa tutkimuksessa näitä
työpajojen antia, ja mitä olitte tehneet sitten konkreettisesti. Teille tuli nämä auditoinnit ja työntekijöiden näiden työprosessien parannukset ja tällaisia. Mutta kun ajatellaan rajoja rikkovaa työtä ja projekteja ja ihmisten toimintaa organisaatioissa, niin se tiedonkulku on yksi avainsana siinä, mikä saa asiat toimimaan. Niin millä tavalla tiedonkulku oli näissä teidän hyödyntämisissä mukana? Oliko se siellä piilotettuna tai koko aika läsnä vai oliko se mitenkään konkreettisesti esillä? Tarkoititko siis tiedonkulkua näistä työpajoista eteenpäin vai ihan siellä projekteissa tiedonkulku? Työpajoista eteenpäin, että miten jalkautettiin näitä asioita. Aika vaikea kysymys. Siis kyllähän totta kai siis se jalkauttaminen on aina se haastava työpajossa. Ei ollut koko yritys läsnä, siellä oli muutamia henkilöitä. Että kyllä se sitten niin kuin esimiesten kauttahan sitä lähdettiin viemään. Ja toki niiden ihan niin kuin siellä oli ihan ruohonjuuritasolta aina ylimpään johtoon asti oli ihmisiä, että niiden kauttahan sitä viestiä siellä vietiin, mutta ehkä se konkreettisimmin sitten nämä ajatukset ja muut, mitkä siellä tulee nimenomaan, lähtee sitä kautta, että on sitten näitä projektityökaluja lähdettiin kehittämään ja sitä kautta sitten taas yksiköittäin ja yrityksittäin lähdetään niitä toimintatapoja jalkauttamaan sinne ihan kaikkien työntekijöiden käytettäväksi, mutta suoranaisesti niin semmoista tiedottamista näistä työpajoista, niin ei niin kuin varsinkin niin varmasti ole joku uutinen jossain intrassa tai muuta, mutta että niistä tuloksista ja muusta niin ei mun mielestä ei tiedotettu mitenkään niin kuin isommin. Sitten oli näitä kyselyitä ja muita, mitkä taas ne kyllä tiedotettiin sitten, mitkä liittyy tähän samaan hankkeeseen kyllä. Joo, tosiaan minä kiitän puhujia ja erittäin aktiivista yleisöä, että tilaisuus on päättynyt.